Hyvää iltaa, arvoisa yleisö täällä Tiedekulmassa ja siellä striimin ääressä. Mun nimi on Minni Svierikko ja mä tuun Helsingin alumniyhteisöstä. Ja me ollaan järjestetty teille tänä iltana syksyn toinen Helsingin alumni Insight. Ja Insightin teemana on tänään 42, onko elämällä tarkoitusta. Ei yhtään mitenkään pieni aihe. Meille lavalle nousevat tänään Frank Martela, Virpi Hämeenanttila ja Silvia Hosseini, joiden kaikkien kolmen ajattelijan tuotannossa tämä teema on jotenkin esiintynyt. Mutta teillä on mahdollisuus täällä Tiedekulmassa esittää alustuksia ja keskustelun jälkeen kysymyksiä ja samoin siellä striimin ääressä. Sinne chattiin voitte laittaa myös kysymyksiä. Mutta Frank, ole hyvä, aloitamme sinusta. Tervetuloa ja nauttikaa illasta. Niin, hyvää iltapäivästä pois. Tämä on tosiaan Frank Martela. Tämä oli ajatus tämmöistä keskustelua, joka syntyi siitä, mutta tuossa juuri marraskuun puolella oli syntymäpäivä, ja täytin 42 vuotta, ja sitten kaikki Skifin ystävät tietää, että tässä Linnunradan käsikirjan liftareilla silloin tämä ajatus siitä, että 42 on sitten vastaus elämän suureen kysymykseen. Niin tästä vähän niin kuin humoristisesta lähtökohdasta tuli mieleen, että hetkinen, että nyt kun tämä 42, niin eikä ne olisi aika jotenkin tästä teemasta lähteä keskustelemaan. Ja sitten otin yhteyttä Minnikse, että hei, olisiko Helsingin yliopisto kiinnostunut tämmöisen keskustelun hostaamaan. Ja sen jälkeen lähdettiin miettiä, että kenen kanssa tästä olisi kiinnostavaa keskustella. Ja päätettiin sitten, että Silvia ja Virpi voisivat olla hyvin kiinnostavat vieraat tähän asiaan liittyen, mutta ei ole sen enempää koordinoinut teille puheenvuoroa. Me ei tässä ole mitään selkeää välttämättä, tai ei vielä tiedä, saadaanko me vastaus tähän kysymykseen vai ei, koska kaikki lähestyvät kysymystä omasta näkökulmasta ja sitten vasta selkeän selviää sitten, että mistä suunnista me siihen kysymykseen lähestytään. Mutta ehkä tässä omassakin alustuksessa, kun tässä nopeasti ajattelen tästä teemasta puhua, niin tätä voi tietenkin lähestyä hirveän monesta eri suunnasta, mutta mä ajattelen nyt omaan tässä kotsikkona on, että elämäntarkoitus, kysymys ja vastaus, niin tarjotaan teille yhden tämmöisen kysymyksen tai yhden henkilön näkemyksen siitä, mikä se kysymys ja vastaus on, ja sitten CG vähän ehkä laajemmin puhu kysymyksestä. Ja lähtee liikkeelle tämmöisestä kaverista kuin Thomas Carlyle, joka oli tämmöinen britti kirjailija, joka tuossa 1800-luvulla eli ja vaikutti, ja se kirjoitti 1833-34 tämmöisen kirjan kuin Sartor Resartus, joka itse asiassa oli tavallaan niin kuin tiettävästi ensimmäinen kirja, missä käytettiin englanninkieltä termiä meaning of life. Eli jos katsoo niin kuin meaning of life-termin historiaa, niin eri lähteet on päätynyt siihen, että tämä oli todennäköisesti paikka, missä ensimmäisen kerran tämmöistä termiä käytettiin. Ja tämä kirja oli hyvin vaikutusvaltainen siihen aikaan tavalla, että se tuntui olevan sellainen kirja, joka monet koki, että tämä kirja, sen ajan nuoret otti tämän kirjan tosi vahvasti omaksi ja koki, että tämä jollain tavalla vastasi sellaiseen tietynlaiseen henkiseen kriisiin, jota sen näin monet nuoret kävi lävitse, että tämä jollain tavalla onnistui pukemaan sen sanoiksi, kuvaamaan tavallaan jotain niin kuin olennaista siitä hetkestä ja siitä ajankohdasta. Ja jos katsoo tavallaan, että ketkä on niin kuin tavallaan erilaisia, kun todennut, että tämä kirja on vaikuttanut heihin jollain tavalla, niin siinä listassa löytyy hyvinkin pitkä lista nimiä. Tässä nyt vain muutamia mainitaan, että Charles Dickens, Emily Dickinson, Ralph Waldo Emerson, John Stuart Mill, Herman Melville, toi Moby Dickin kirjoittaja Walt Whitman ja Friedrich Nietzsche, kaikki tavallaan niin kuin jossakin kohdassa viittaa tähän kirjaan. Nietzsche on hyvinkin kriittinen tätä kirjaa kohtaan, joka hänen tapauksessaan voidaan ottaa jonkunlaisena tavallaan niin kuin ylistyksenä, että hän koki kuitenkin, että tämä oli kritisoimisen arvoinen tämä kirja hänenkin näkökulmastaan. No sitten, mitä tässä kirjassa tavallaan sitten, ja sitten jopa niin kuin, odotetaan viemisen vielä Goethekin tavallaan, joka siivasi jo vähän niin kuin vanhempi hahmo, niin sekin tavallaan, tapasi nuoren Carlylen, niin totesi tavallaan yhdessä kirjeessä kollegalle, että Carlyle on merkittävä moraalinen voima, hänessä on paljon tulevaisuudelle. Eli tuntuu, että tässä kirjassa ja Carlylen tavallaan sen aikaisessa toiminnassa jotain niin sellaista aika olennaista kiteytyi sen ajan siitä henkisestä ilmapiiristä. Ja sen kirjan oikeastaan niin kuin ytimessä on kolme sellaista lukua, joista ensimmäinen luku on niin tämmöinen otsikolla Everlasting No, jossa tavallaan tämä kirjan niin kuin sitten päähenkilö käy läpi jonkunlaisen tämmöistä vähän niin kuin eksistentiaalista kriisiä. Mä nyt otin nämä sitaatit suoraan englanninkielellä, koska tämä on koennettava. Mun mielestä Carlylen kielikin on semmoinen niin kuin jotenkin
kiehtovaa tavat sitä, en uskaltanut lähteä sitä sitten suomentamaan, koska en usko, että ehkä itse osaisin suomeksi näin hyvin niitä asioita ilmaista, mutta se puhutaan vaan, että eletään tämmöistä jonkinlaista mekanistista aikaa. Vanha on poistunut, mutta uusi ei vielä tullut sen tilalle, että me ollaan jonkinlaista tämmöisessä niin kuin käännekohdassa, oli hänen näkemyksensä siitä ajasta. Ja samaan aikaan tavallaan tämä päähenkilö, joka tavallaan, jos sitten katsoo tämän Karlanin elämänkertaa, niin huomataan, että sen päähenkilön käymä eksistentiaalinen kriisi niin kuin muistuttaa aika paljon sitä kriisiä, minkä Karlan itse siinä parikymppisenä kävi lävitse, niin se päähenkilö jossain kuinka kertoo, kuinka hän niin kuin yhtäkkiä kadottaa sen uskonsa Jumalaan. Ja sitä kautta myöskin tavallaan hetkinen, jos ei Jumala, niin ei ole mitään myöskään velvollisuutta. Ja mitä tässä kaikesta on jäljellä siinä vaiheessa? Eikä tavallaan, jos kuvaa tavallaan se tilannetta silleen tavalla, että yhtäkkiä tavallaan että universumi tuntuu, että siitä puuttuu kaikenlainen päämäärä. Siinä ei oikeastaan ole mitään muuta, että se on niin kuin tämmöinen huge, dead, immeasurable steam engine rolling on in its dead in indifference to grind me limb from limb. Eli jonkunlainen tämmöinen mekanistinen kone, joka vaan sitten niin rullaa eteenpäin täysin piittaamattomana siitä, miten esimerkiksi tämä henkilö siellä elämäänsä elää. Ja tämä oli tavallaan semmoinen, että se kävi aika syvällinen kriisi seurastamaan tästä, ja tämä oli ehkä oli just tavallaan semmoinen, että aika monella sen aikaisella tuntui olevan, sen aikaisella ajattelee, että tuntui olevan jonkinlainen kriisi tämän, näiden teemojen ympärillä. Mutta sitten kun tavallaan me päästään tämän Everlasting No-kohdan lävitse, niin seuraava luku tässä kirjassa on semmoinen kuin Center of Indifference, jossa tavallaan sitten tämä henkilö siinä vaiheessa, kun se on kadottanut tavallaan sen kaiken vanhan uskonsa, niin se alkaa tavallaan sitten ehkä päätyy semmoiseen tilanteeseen, että lopulta ehkä millään ei ole mitään väliä, että se jollain tavalla kadottaa itseytensä, kadottaa kaikenlaisia niin kuin tavallaan tavoitteet elämästään. Se, että elääkö se vai eikö elä, niin eipä sillä oikeastaan mitään väliä, että kaikki on niin kuin yhtä merkityksetöntä. Ja tässä tavallaan, kun se samaan aikaan, kun tämä oli tavallaan semmoinen hetki, jolloin tavallaan se kadotti kaiken semmoisen tavoitteellisuuden, kaiken merkityksellisen elämästä, niin samaan aikaan tämä oli jo tavallaan tietyllä tavalla askel eteenpäin siitä edellisestä vaiheesta, kun se edellinen vaihe oli tavallaan, jossa kiellettiin kaikkia tavallaan, niin ajattelin sen kriisiin, niin tästä vasta, kun yhtäkkiä päästikin semmoiseen tilanteeseen, jossa millään sitten enää ollut mitään väliä, niin tietyllä tavalla se oli myös sellainen vapauttava kokemus siinä mielessä, että sitten jos millään ei mitään väliä, niin sitten niin tavallaan on vapaa myös tekemään mitä vaan, jolloin tavallaan ehkä se niin tietyllä tavalla niin vapauden idea alkoi hiljalleen tulla esiin tälle päähenkilölle tässä vaiheessa. Ja lopulta sitten se kolmas luku, mikä tässä keskiössä oikeastaan oli taas sellainen niin Everlasting Yeah. Eli sitten kolmannessa luvussa tämä henkilö sitten alkaa niin löytää sen uuden merkityksellisyyden elämäänsä. Ja siellä on se luku alkaa oikeastaan tämmöisen lauseella kuin, että our life is compassed round with necessity, yet is the meaning of life itself no other than freedom. Ja tämä on se kohta, missä tämä se meaning of life-termi ensimmäisen kerran sitten esiintyy englanninkielisessä kirjallisuudessa. Eli se tekee tilanteessa niin kuin tämmöisen jaottelun siitä, että toisaalta on tämmöinen niin kuin on se niin kuin välttämättömyys ja toisaalta on se vapaus. Ja se välttämättömyys edustaa ehkä sitä vain kuin ihmisten tämmöiselle materiaalisen olentona, että meidän pitää syödä, meidän pitää tehdä muita asioita, jotta me pysytään hengissä. Mutta samaan aikaan ihmisessä on myös se toinen puoli, joka liittyy siihen, että me ei ole pelkästään semmoisia materialistisia olentoja, jotka vaan tavallaan on täällä maan päällä pysyäkseen hengissä, vaan meillä on myös vapaus jollain tavalla lähteä toteuttamaan itseään, tehdä tavallaan niin kuin vapaasti valita, mitä me täällä toivotaan. Ja se Karla aika paljon käyttää tuossa, vaikka sen tavan on tässä aikaisemmin jo kieltänyt tavan sen uskonnollisuuden, niin se käyttää aika semmoista uskonnollista kielenkäyttöä kyllä tässä kuvatakseen myös tätä puolta. Ja sitten alkaa nähdä tavallaan, että sitten kun me ollaan löydetty se vapaus, niin lopulta se meidän velvollisuus, se mitä meidän kuuluu tehdä, niin se löytyy lopulta siitä meidän nykyisestä tilanteesta. Että se ei ole tavallaan missään ulkopuolella, sitä ei anneta meille mistä ulkopuolelta, mutta sitten kun me tavallaan syvennytään siihen, että mikä on mun tilanne, mikä mä oon ihmisenä, niin lopulta niin Karlainen mukaan sieltä alkaa jollain tavalla löydät sun sisältä sitten sen suunnan, joka on jo ollut siellä ja jonka perässä voit lähteä menemään. Eli tavallaan se toteaa tällä, että in this poor, miserable, hampered, despicable actual, where I though ever now standest, here or now nowhere is thy ideal. Koska tavallaan se kokee, että ei koskaan ole loputta olemassa sellaista tilannetta, jossa semmoinen puhdas ideaali puuttuisi ihmiselle. Että aina tavallaan lopulta, kun sä pysähdyt, katot sitä nykyistä tilannetta, katot minkälaista kärsimystä sun ympärillä vaikka on, minkälaisia haasteita ihmisillä ympärillä on, niin lopulta sieltä alat löytää sitten jo sen uuden suunnan. Niin tämä on oikeastaan tavallaan niin se Thomas Carlylen se kysymys ja vastaus tuossa Sartor Resartus-kirjassa, joka sitten tosiaan oli sellainen hyvinkin vaikutusvaltainen kirja, joka sitten
resonoi sen ajan ajattelijan kohdalla hyvinkin vahvasti ja vaikutti aika moneen niin myöhempään ajattelijan sen, ja siihen tapaan, millä ne tavallaan kuvata tämmöistä eksistentiaalista kriisiä. Ja tietysti mielessä mä uskon, että tämä on varmaan yksi semmoisia niin ensimmäisiä kirjallisia paikkoja, mistä vaan tämmöinen aika sellainen puhdasoppinen eksistentiaalinen kriisi on kuvattu. En tosin voi olla tavallaan, että kirjallisuustieteet onnistuu löytämään myös aikaisemmin tämän vastaavia kuvauksia, mutta ainakin itselleen niin ei ole hirveästi tullut vastaan yhtä semmoisia selkeästi kuvattuja eksistentiaalisia kriisejä kuin siinä. Ja tosiaan, jos mietitään tätä vielä termiä, tätä meaning of life, että jos Carlyle on se, joka englanninkielellä sitä englanninkielellä, niin se, mistä taas Carlyle sen oikeastaan löysi, oli sitten tämmöiset Friedrich Schlegel ja muut tämmöiset niin tavallaan saksalaiset ajattelijat, joita tavallaan se hyvinkin tarkasti luki ennen kuin se tätä kirjaansa kirjoitti. Ja Schlegelin Lucinde-romaanista löytyy tämmöinen termi kuin Sinn des Lebens, joka on kirjoitettu vuonna 1799, ja tämä on todennäköisesti yksi niistä ensimmäisiä kertaa, kun taas saksan kielellä käytettiin tämmöistä termiä kuin Sinn des Lebens, joka sitten myös kääntyy sit suomeksi elämän tarkoitukseksi. Ja tanskan kielellä taas ensimmäinen henkilö, joka sitten tätä termiä käytti, oli taas Søren Kierkegaard. Eli tuntuu, että jotain tavallaan tapahtui siinä 1800-luvun alkupuolella, joka tätä teemaa toi esiin. Ja ehkä vielä yhden kirjailijan mainitaan vielä lisää, niin Leo Tolstoi oli myös sellainen hahmo, joka aika paljon tätä teemaa käsitteli. Ja lopulta vaan, jos katsoo, niin lukee Leo Tolstoin oma elämänkerta, jossa se kuvaa tämmöistä omaa läpikäymäänsä eksistentiaalista kriisiä, niin siinä on hyvin paljon samantyyppisiä piirteitä kuin tässä Carlylen kuvaamassa kriisissä. Et molemmat tuli sen aika uskonnollisesta taustasta, sitten meni yliopistoon, siellä kohtasi semmoisen modernimman tieteellisen maailmankuvan, ja tämä oli se, joka tavasta ajoi niiden sen uskonnollisen maailmankuvan kriisiin, ja sitä kautta tuli se ajatus, että hetkinen, mitä jos elämällä ei olekaan mitään tarkoitusta, ja tämä oli sitten semmoinen hirveän pelottava ajatus, jota ne ei pysty oikein kestämään, jonka takia sitten lähti aika vahvasti etsimään uutta vastausta tähän kysymykseen. Ja sen ehkä molemmat sitten löysivät semmoisen uuden tyyppisen vastauksen tähän kysymykseen, jonka kanssa menivät eteenpäin. Mutta vaikka siinä 1800-luvulla totta kai tapahtui monia erilaisia asioita, oli monia erilaisia tämmöisiä kehityskulkuja, niin uskon, että se on se tieteellinen maailmankuva lopulta, joka eniten vaikuttaa siihen, että tästä elämän tarkoituksesta tuli semmoinen kysymys, joka vaati semmoisen oman termin. Et siitä aikaisemmin ehkä oli tavallaan eletty semmoisessa maailmassa, jossa enimmäkseen on otettu vähän niin kuin annettuna se, että totta kai kaikella on tarkoitus, että jos mennään aina taaksepäin vaikka johonkin tyyliin katsotaan Aristoteleen Nikomakkoksen etiikkaa, niin totta kai siinä pohditaan sitä, että mikä se ihmisen tarkoitus on, ja me puhutaan erilaisia vaihtoehtoja, mutta missään kohdassa sitä kirjaa ei oikeastaan odota semmoista, niin kuin, missään kohdassa ei tuoda esiin sitä ajatusta, että mitä jos semmoista tarkoitusta ei ole, vaan se on sen vähän niin kuin itsestäänselvyys, että koska tavallaan silmän tarkoitus on nähdä tarkasti, koska hevosen tarkoitus on kuljettaa ratsasta eteenpäin, niin kaikilla kun on tarkoitus, niin ihmisellekin on joku tarkoitus, joka selviää tutkimalla sitä ihmisen erityisluonnetta. Mutta tässä vaiheessa ehkä tämän tieteellisen maailmankuvan nousun myötä yhtäkkiä heräsikin sellainen ajatus, että mitä jos millään ei olekaan mitään tarkoitusta. Ja sitten kun se herästää kysymys, niin se vaatii sen oman terminsä. Mutta tämä oli ehkä tämmöinen hyvin tiivistävä niin kuin historiallinen katsaus tämmöiseen yhteen ajattelijan, joka mun mielestä oli vähän niin kuin aika siinä keskiössä siinä murroksessa, jossa tämä elämän tarkoituskysymys tuli meille silleen nykymuodossaan pohdittavaksi. Mutta mä ajattelin tässä lopussa ihan parissa minuutissa sanoa vähän niin kuin, että mitä mä itse tavasta, kun tätä kysymystä lähden sitä vastausta etsimään tähän kysymykseen, niin mistä suunnasta mä itse tavasta vastausta pyrin hahmottamaan. Ja se on oikeastaan vähän niin kuin ajatus siitä, että jos mietitään sitä kysymystä, niin voidaan ehkä tehdä lopussa jaottua kahden erityyppisen kysymyksen välille. Ja toisaalta voidaan puhua semmoista universaalista elämän merkityksestä tai tarkoituksesta, eli siitä, että onko elämällä ylipäänsä jotain tarkoitusta, joka sitten on vähän tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin metafyysis-teologinen kysymys. Toisaalta me voidaan kysyä myös semmoista kysymystä, että koenko mä omassa henkilökohtaisessa elämässäni merkityksellisyyden tunnetta, joka on sitten semmoinen psykologinen kysymys siitä, että tuntuuko mun oma elämä elämisen arvoiselta ja merkitykselliseltä just mulle. Ja tähän ensimmäiseen kysymykseen mulla nyt ei ole mitään sellaista lopullista vastausta tarjota, tähän kysymykseen, että onko elämällä mitään universaalia lopullista tarkoitusta, mutta tästä taas henkilökohtaisen merkityksellisen kokemukseen voisit lähteä hakemaan enemmän tai vähemmän kuin semmoisia parempia tai huonompia vastauksia, että mistä suunnista se tavasti löytyy. Ja ehkä sen osalta voisi sanoa, että niitä merkityksen tasoja voihan on kolme, että toisaalta on tiettyjä asioita, jotka on merkityksellisiä mulle sen takia mun oman niin kuin henkilökohtaisen taustan vuoksi, että tietyt asiat siitä mun kasvatuksesta, mun kokemusten kautta, tietyt asiat tuntuu merkitykselliseltä mulle. Woody Allen tässä Manhattan-elokuvassa, tai Woody Allenin esittämä hahmo yhdessä vaiheessa pysähtyy miettimään, että what makes life worth living, mitkä on niitä asioita, jotka tekee hänen elämästään elämisen arvoista. Ja sitten se tarjoaa tämmöisen listan asioita, että siellä on Groucho Marx, ruotsalaiset elokuvat, Marlon Brando, Frank Sinatra ja niin edespäin.
Ja tämä voi olla, että tämä on niin tälle henkilölle hyvinkin merkityksellisiä asioita. Ja voi olla, että jos te katsotte tätä listaa, niin jotkut asiat tuntuu teistäkin merkityksellisiltä, toiset asiat todennäköisesti ei tunnu niin hirveän relevanteilta. No sitten se toinen taso on oikeastaan sellainen taso, kun tämmöiset niin kulttuuriset merkitykseen lähteet. Että tietyt asiat on tietyssä kulttuurissa hirveän merkityksellisiä. Että jos nyt Suomessa sanoo vaikka, että 95 never forget, niin jengi on heti, että jes, että kyllä, silloin Timo Jutilat ja muut siellä, Ville Peltosen maalit sun muut. Eli tietylle porukalle se, että Suomi voittaa jonkun jääkiekon maailmanmestaruuden, on tosi merkityksellinen asia. Et muistan tavallaan jossain uutislähetyksessä on sellaisia vanhoja miehiä kyynelet silmissä sanomassa, että vihdoinkin tämä tapahtuu. Heidän elämässä on hyvinkin merkityksellinen asia. Samaan aikaan, jos mennään jonnekin Intiaan, niin on varmaan paljon porukkaa, jotka tavallaan niiltä menee sanomaan, että hei, Suomi voitti jääkiekon maailmanmestaruuden, niin on silleen, että okei, tosi kiinnostavaa, mutta miten Suomen krikettimaajoukkoja, miten se on pärjännyt? Ja sitten toisaalta myös Suomen sisältä löytyy aika paljon porukkaa, jotka on sitä mieltä, että ei voisi vähempää kiinnostaa, mitä joku 5 hikistä kaveria tekee siellä jäällä. Eli tavallaan on tietyt asiat, jotka on tietyn kulttuurin sisällä merkityksellisiä, toisen kulttuurin ulkopuolella välttämättä ei ole niin hirveän merkityksellisiä. Itse kolmas taso on oikeastaan semmoista vähän niin kuin ihmisyydestä kumpuavat merkityksen lähteet. Mä uskon, että on tiettyjä asioita, jotka melkein kaikki meistä kokee merkitykselliseksi, johtuen siitä, minkälaisia olentoja me ihmiset ollaan. Ja näitä voisi ehkä hahmottaa sitä ihmisten psykologisten perustarpeiden pohjalta. Ja jos ne haluaa niin kuin hirveän niin kuin tiivistää tämmöiseen niin kuin yhteen lauseeseen, koska nyt mun aika alkaa pikkuhiljaa loppua, niin pitää mennä tämmöiseen niin yhden lauseen tiivistykseen, niin mä jossain tuossa monta vuotta sitten jo kehittelin tämmöisen niin yhden lauseen vastauksen tähän kysymykseen. Joskus kun mä menin vaikka johonkin baariin, joku tyyppi sanoi, että hei, sä oot se filosofi, kerro mikä elämän tarkoitus. Niin tämmöisessä tilanteessa voi hyvä, että oli se yhden lauseen vastaus tarjota. Ja se vastaus oli silloin semmoinen, että elämän merkitys on tehdä itsestään merkityksille muille ihmisille. Et kun katsotaan, että mistä ihminen tavasti saa sitä merkityksellistä kokemusta, niin useimmiten se on nimenomaan toiset ihmiset, mistä sitä merkityksellistä saadaan. Me saadaan toiset ihmiset toiset merkitykset sen, että jos joku ihmiset on meille läheisiä, niin usein se, että jos me voidaan olla nyt läheisten ihmisten kanssa viettää aikaa, niin se tuo aika paljon merkityksellisyyttä meidän elämään. Eli tavallaan kun ihmiset kysytään merkityksen lähteitä, niin perhe, ystävät, muut läheiset on tavallaan niin hyvinkin korkealla siinä listalla. Ja toisaalta meidän elämään tuottaa merkityksellisyyttä usein se, että jos me pystytään jotain hyvää tekemään toisille ihmisille. Et siitä on paljon tutkimus siitä, että jos mä koen, että mun tekemisellä on jonkunlainen myönteinen vaikutus muiden ihmisten elämään, niin se tuottaa yllättävän paljon hyvinvointia myös mulle itselleni ja merkityksellisyyden kokemusta. Eli aika paljon merkityksen kokemus syntyy siitä yhteydestä toisiin ihmisiin. Mutta sitten jossain vaiheessa tajusin, että taistaisi vasta puolikas vastaus tähän kysymykseen. Ja mä tajusin tässä siinä William Damon-niminen psykologi kertoi esimerkiksi semmoista kirurgista, johon se oli törmännyt. Ja tämä kirurgi on tietynlaisessa sydänleikkauksessa semmoinen erityisen kova ekspertti, joka tarkoittaa, että se menee aamulla töihin, tekee pari leikkausta, tulee illalla koteen ja toteaa, että no niin, taas tuli pelastettua muutama ihmishenki. Niin voisi ajatella, että hirveän paljon merkityksellisempää työtä ei voi tehdä kuin semmoinen, missä pääsee pelastaa ihmishenkeä jatkuvasti. Mutta samaan aikaan itse asiassa se kirurgi itse koki, että hei, se niin kuin itse asiassa tajusi, että se on alkanut vihaamaan sitä omaa työtään. Ja syy, miksi se vihasi sitä omaa työtä, oli se, että se koki, että tämä itse asiassa ei ole sen oma juttu. Että se oli ehkä päätynyt se kirurgissa vähän semmoista, että se elää vähän semmoista putkea pitkin, että vanhemmat sanoivat, että pyrin lääkiksi ja se pyrki lääkiksi ja lääkiksessä opettajat sanoivat, että pyrin kirurgiksi ja pyrki kirurgiksi. Mutta se ei ole koskaan oikein pysähtynyt miettimään, mitä hän itse elämällään haluaa tehdä. Ja sitten kun se lopulta sitä pysähtyi miettimään, niin se tajusi, että se haluaa tehdä jotain ihan muuta. Ja tämän takia tavallaan, tai se tarinan opetus on tavallaan se, että merkityksen elämää riitä pelkästään se yhteys niin toisiin ihmisiin, vaan pitää olla myös se yhteys siihen sun omaan itseesi. Että kuten joku viisas on joskus todennut, on parempi olla oma itsensä, koska kaikki muut ovat jo varattuja. Niin täältä pohjalta se mun niin kuin nykyinen ajatus siitä, että mitä sellaisia keskeisiä merkityksen lähteitä, mikä tuntuu sen merkitys tuottamaan, on se, että se yhteys toisiin ihmisiin on tärkeä, mutta samoin se yhteys omaan itseensä, jossa me voidaan tunnistaa tämmöisiä perustarpeita kuin autonomia ja kyvykkyys. Eli autonomia tarkoittaa sitä, että pääsee jollain tavalla toteuttaa itseään, elää omien arvojen, omien kiinnostuksen kohteiden mukaisesti. Ja toisaalta se kyvykkyys tarkoittaa sitä, että pääsee tämän sitä omaa osaamistaan, omaa potentiaansa jollain tavalla käyttämään ja aktualisoimaan. Niin tältä pohjalta se mun nykyinen tämmöinen yhden lauseen vastaus tähän kysymykseen on oikeastaan tämmöinen, että elämän merkitys on tehdä itselleen merkityksellisiä asioita, siten, että tekee itsestään merkityksille muille ihmisille. Eli löytyy niitä asioita, jotka mä koen itse merkitykselliseksi, ja sitten niitä tekemään, jolloin tavalla onnistuu luomaan niitä yhteyksiä toisiin ihmisiin. Niin tämä on tavallaan semmoinen, mitä mä uskoisin, että on kohtuullisen universaali resepti se merkityksellisen elämän kokemiseen. Mutta nyt kun me ollaan täällä Helsingin yliopistossa, niin ehkä mä haluaisin antaa kuitenkin viimeisen sanan Ilkka Niiniluodolle, yliopiston entiselle rehtorille ja tämmöiselle emeritusfilosofille, joka on kiteyttänyt yhdessä omassa kirjoituksessaan tämän saman teeman niin vähän tämmöiseen muotoon, että
Elämän tarkoitus ei ole olla onnellinen, vaan toteuttaa itseään, tehdä työtä ja toimia muiden hyväksi. Niin, tässä oli oikeastaan tämä mun alustukseni, ja seuraavaksi sitten Silvia jatkaa tästä. Hei vaan ja kiitoksia mahdollisuudesta puhua tänä iltana täällä. Mä oon valmistellut teille erinomaisen harhailevan puheenvuoron. Harhailun syy on pitkälti se, että elämän tarkoitus on sellainen aihe, jota on mun mielestä todella vaikea paketoida koherenttiin muotoon, varsinkaan kun en ole filosofi tai tunne filosofiaa niin hyvin, että pystyisin tällaisen edellisen kaltaisen jäsentyneen esityksen tuottamaan. Mikä on elämän tarkoitus? Mä ajattelin, että jos on tieteellinen maailmankuva niin kuin minulla on, niin kysymykseen on periaatteessa tosi helppo vastata. Elämän tarkoitus on uuden elämän tuottaminen. Tämä on tällainen evolutiivinen tai biologinen näkökulma asiaan ja liittyy ehkä siihen, mitä Frank sanoi, että on niin kuin olemassa universaali tarkoitus elämällä. Mutta ei tietenkään ole tyydyttävä selitys, varsinkaan sellaiselle ihmiselle, joka on päättänyt olla tekemättä lapsia tai syystä tai toisesta päätynyt sellaiseen elämäntilanteeseen, jossa ei ole tuottanut jälkeläisiä, ei ole tuottanut uutta elämää. Mutta ei se tietenkään ole tyydyttävä selitys myöskään niille, joilla on lapsia. Uskonto ja filosofia ja self-help ja tämä tilaisuus on hyviä esimerkkejä tai todisteita siitä, että ihminen ei hyväksy elämän tarkoitukseksi sitä, mikä on elämän tarkoitus. Mä ajattelen, että ihminen on tällainen niin kuin vähän omituinen evoluution harharetki. Eläin, jolle on kehittynyt sellaiset aivot, joilla voi ajatella abstrakteja elämän tarkoitusta koskevia kysymyksiä. Emme tiedä, mitä eläimet ajattelevat, mutta vahva veikkaukseni on, että he eivät vaivaa päätään tällaisilla kysymyksillä. Ollapa eläin. Voi tietysti myös kieltäytyä ajattelemasta elämän tarkoitusta, mutta silloinkin on todennäköistä, että ainakin jossain vaiheessa elämäänsä päätyy keskelle eksistentiaalista hätää. Ja se on tietenkin sanottava, että elämän tarkoituksen ajatteleminen on ylellisyyttä. Voi kysyä, että mitä tarkoitusta on esimerkiksi syyttömänä vangitun ihmisen elämällä tai esimerkiksi murhatun ihmisen elämällä. Nämä on sellaisia kysymyksiä, joihin mä en osaa vastata. Eli puhun vain omasta puolestani tässä esityksessä. Kuten sanoin, niin en tunne filosofiaa erityisen hyvin, ehkä vähän paremmin kuin keskivertokansalainen, mutta en paljoa enempää. Ja mä en myöskään ole uskonnollinen. Mä en varsinkaan lue self-helppiä, eli mä en tavallaan niin kuin tällaisten taustojen pohjalta tiedä elämän tarkoituksesta oikeastaan mitään, ainakaan sen enempää kuin mitä mä oon tähän asti sanonut. Mutta siitä huolimatta, että mä ajattelen, että mun elämällä ei ehkä ole sellaista tarkoitusta, mitä sillä tavallaan pitäisi olla uuden elämän tuottajana, niin mä oon kehittänyt sellaisen vakaumuksen, että vaikka elämällä ei olisi tarkoitusta tässä mielessä, niin sillä on merkitys ja sillä on arvo. Ja kaikkien ihmisten tai kaikkien eläinten ja eliöiden elämällä on merkitys ja on arvo. Joten ehkä sitten voisi ajatella niin, että kysymyksen elämän tarkoituksesta voisikin muotoilla kysymykseksi siitä, miten elämästään voi tehdä merkityksellistä ja miten sen arvoa voi vaalia. Ja Frank tuossa edellisessä puheenvuorossa ehdottikin joitain ajatuksia siitä, esimerkiksi vaikka se, että omistaa aikansa muiden ihmisten auttamiselle tai anteliaisuudelle, tällaisille erilaisille hyveille. Ja arvostan valtavasti sellaisia ihmisiä, jotka näin tekevät, mutta mä oon itse liian kärsimätön ja ehkä ahdistuneisuuteen taipuvainen, jotta mä pystyisin käyttämään omaa aikaani suurissa määrin toisten ihmisten konkreettiseen auttamiseen. Ja olisi tietenkin kauhean kiva keksiä joku muu ylevä esimerkki siitä, miten hienoihin asioihin mä käytän mun aikani, mutta totuus on
jos mä ihan rehellisesti vastaan, että mihin mä käytän mun elämäni, niin mä oon selvästikin käyttänyt siitä hyvin, hyvin, hyvin suuren osan työn tekemiseen. Mä teen tosi paljon töitä, mä teen liikaa töitä, ja mä oon todella, todella surkea työn ja vapaa-ajan tasapainottamisessa, niin kuin tosi moni nykyihminen on. Mistä voisi ehkä päätellä, että mä oon ihan samalla tavalla niin kuin kapitalismin ja konsumerismin kurimuksessa kuin kuka tahansa palkansaaja, vaikka kirjailijana voi ajatella, että mulla on ehkä enemmän vapauksia kuin mitä ihan jossain niin kuin, tavallisessa palkkatyössä olevalla ihmisellä. Ja tietysti mä haluan ajatella, että mun työllä on jotain muuta merkitystä, että mä en ole vaan yksi orava lisää pyörässä, vaan että mulla on jotain muutakin annettavaa tai mun elämällä tai työelämällä on jokin muu sisältö. Mutta mikä se sitten voisi olla? Tekeekö mun työ, joka on niinku pääasiassa kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta puhumista tai niistä kirjoittamista, niin tekeekö se jollain tavalla maailmasta paremman paikan tai onko mun työllä niinku tarkoitusta muille ihmisille? Tuskin ainakaan sillä tavalla, mitä ihmiset yleensä ajattelee niin kuin kirjallisuuden merkityksestä. Nykyään puhutaan tosi paljon siitä, että kirjallisuuden niin kuin keskeinen tehtävä olisi lisätä lukijoiden empatiaa tai kohentaa jollain tavalla ihmisten välistä vuorovaikutusta. Mä ajattelen, että sellaiset ihmiset, jotka näin sanoo, tämä on kauhean kaunis ajatus, että kirjallisuudella olisi tämmöinen merkitys, mutta ihmiset, jotka näin sanoo, niin ne ei tunnista niitä olosuhteita, joissa paljon kaunokirjallisuutta lukevat yleensä syntyvät ja kasvavat, jotka on ne samat olosuhteet, joissa syntyy valmiudet empatian ja vuorovaikutustaitojen kehittymiselle. Ja mä ajattelen, että puhe kirjallisuuden vaikutuksista, tämmöisistä empatian vaikutuksista, niin se on tällä tavalla aika luokkasokeaa. Ja se tuottaa myös paljon sellaista sentimentaalista kirjallisuutta, jota mä en itse kovin mielelläni lue. Mutta tällaista kirjallisuutta on tietysti tapana pitää tärkeänä, koska se käsittelee tärkeitä ja vakavia aiheita, kuten esimerkiksi sotaa ja kärsimystä. Ja olen tietysti itsekin sivunut tärkeitä asioita, olen kirjoittanut esimerkiksi kuolemasta, mutta mä ajattelen, että jos mun omalla kirjallisella työllä jokin tällainen yleinen muita hyödyttävä merkitys on, niin se pohjautuu ehkä tällaisten tärkeiden kysymysten sijaan älylliseen uteliaisuuteen, siihen, että tekstin, joka mun tapauksessa on tähän mennessä ollut essee tai tietokirja, ja sen avulla voi näyttää, miten kiinnostava ja monimuotoinen ja erikoinen ja myös hauska paikka maailma on. Eli toisin sanoen, miten merkityksellinen se on. Ja tällä hetkellä, tänään, mä merkityksellistän elämää kirjoittajana kahdella tavalla. Ja nämä kaksi ajatusta, jotka mä tässä nyt esitän, nämä on vielä hyvin epämääräisiä, nämä on avauksia johonkin suuntaan. Voi olla, että näistä tulee joskus kokonainen teksti, ehkä essee, tai sitten niistä ei tule. Niistä voi olla, että ne jää keskeneräisiksi, eikä niistä synny mitään. Mutta ensimmäinen elämän merkityksellisyyteen liittyvä ajatus syntyi, kun mä luin ranskalaisen Michel Tournierin romaania Perjantai. Mulla on tässä tällainen pokkariversio. Tämä on siis Daniel Defoen 1700-luvulla kirjoittaman Robinson Crusoen, tai kriittinen uudelleenkirjoitus vuodelta 1967. Toisin kuin Daniel Defoen romaanissa, niin tässä Tournierissa Robinson Crusoe ei ole tällainen MacGyver-mainen hahmo, tämmöinen rationaalinen valistusmies, joka kädenkäänteessä rakentaa autiolle saarelle yhden miehen yhteiskunnan. Defoen romaanissa Crusoe on tällainen tyytyväinen kunnon protestantti, joka on aivan niin kuin onnellinen siellä saarella, koska saa siellä toteuttaa itseään. Sen sijaan tämä Tournierin Crusoe ensi töikseen ahdistuu omasta yksinäisyydestään, omasta tilanteestaan ja heittäytyy rypemään mutalammikkoon. Eli saa siitä jonkinlaista mielihyvää. Mutta sitten hän kauhistuu tästä omasta alennustilastaan, että enhän mä nyt voi tällaisena niin kuin kunnon kristittynä miehenä täällä vaan niin kuin nakuna makailla jossain mutalammikossa. Ja sitten hän tsemppaa kovasti ja säätää sinne saarelle lait, jotka kieltää rypemisen ja kaikenlaisen vetelehtimisen ja kannustaa tällaiseen aktiiviseen, tuottavaan, hallittuun toimintaan. Maanviljelykseen ja karjan kasvattamiseen ja rakentamiseen ja muuhun, eli kaikkiin näihin asioihin, joita sinne Defoen-romaanissa Crusoe tekee. Tässä perjantai-romaanissa Crusoe kutsuu tätä tuottelijasta ja
tuotteliasta ja tarkasti aikataulutettua elämänvaihettaan hallinnon alaiseksi saareksi. Mutta sitten hallinnon alaisen saaren taustalla häälyy koko ajan saari, jota Crusoe kutsuu toiseksi saareksi. Ja tämä toinen saari on aistillisen, ruumiillisen, luonnon yhteyden tavoittavan kokemuksen paikka. Ja kun aika kuluu ja viimeistään siinä vaiheessa, kun perjantai tulee kuvioihin, niin Crusoe jättää hallinnonalaisen saaren taakseen. Eli toisin kuin Daniel Defoen romaanissa, niin tässä romaanissa Crusoe ei alista alkuperäiskansan jäsentä valtaansa alle, vaan oppii perjantailta luontoa kunnioittavan tavan elää. Turnierin teksteistä on tehty tosi paljon kirjallisuuden tutkimusta ja erilaisia artikkeleita ja esseitä. Niistä on kirjoittanut myös Anne Fried, joka sanoo, että kirjailija Turnier on itse selittänyt perjantairomaanin yhteyksiä Spinozan filosofiaan. Ja mä nyt kutakuinkin siteeraan. Ensimmäisessä elämänvaiheessaan Crusoe hakeutuu aistillisten nautintojen pariin, mikä vastaa Spinozan ensimmäistä tiedostamisen tasoa. Toisessa vaiheessa Robinsonin yhteiskunnalliset pyrkimykset ja teot edustavat Spinozan järjellistä tiedostamisen tasoa, mutta hyvin hyötyhakuisella tasolla. Viimeisessä vaiheessa Robinson tajuaa kaiken olemassaolon olemuksen, mikä vastaa Spinozan ajatusta siitä, että arkisista affekteista vapaa ihminen voi ymmärtää jotakin ikuisuuden olemuksesta. Mä en tunne Spinozan ajattelua kovin hyvin, mutta sen voin sanoa, että tämä Turnierin romaani on aika lailla täydellinen metafora mun omasta elämästä, joka on melko tarkasti kalenteroitu enemmän tai vähemmän hyödylliseen tekemiseen kannustava ja tuottavuuteen pyrkivä hallinnonalainen saari. Ja nyt siteeraan itseäni. Aikuisuus on paljolti sitä, että tekee liikaa töitä saadakseen tunnustusta ihmisiltä, joita ei arvosta, ja ostaakseen tavaroita, joita ei tarvitse, vaikka oikeastaan haluaisi vain juoda viiniä, nussia ja kuunnella musaa. Haaveilen siis alati toisesta saaresta, joka olisi paikka, jossa työ ja vapaa-aika, järki ja tunne, aikaansaaminen ja nautinto, ruumis ja sielu, nykyaikainen elämä ja kestävä suhde luontoon löytäisivät tasapainon. Se olisi mun mielestä merkityksellistä elämää, sellaista elämää, joka tunnustaisi elämän arvon. Tämä oli ensimmäinen keskeneräinen ajatus. Toinen ajatus, jota kohti olen myös yrittänyt mennä, joka jollain tavalla ehkä linkittyy tähän toiseen saareen, on ajatus uudesta hedonismista, joka olisi sellaista nautinnollista ja kevytmielistä elämää, joka ei perustu itsekkyyteen, ahneuteen tai toisten riistoon, vaan vastavuoroisuuteen. Yleensähän sanaan hedonismi liittyy näitä kielteisiä mielikuvia. Mutta annan esimerkin siitä, mitä uusi hedonismi voisi mun mielestä olla. Mun isompia ilonaiheita kesällä on lintujen juottaminen. Mä asun sellaisessa talossa, jonka sisäpihalla on suihkulähde. On tosi viehättävä se piha. Ja siellä on paljon lintuja. Ne linnut ei uskalla mennä sinne suihkulähteeseen, varsinkaan pikkulinnut, koska se vesi ryöppyä niin kovaa. Ja sitten siinä näkee, että niitä pörrää niitä lintuja siinä, koska ne haluaisi päästä juomaan. Ja mä teen kesällä niin, että mä otan sellaiseen laakeeseen astiaan sieltä suihkulähteestä vettä ja asetan sen astian maahan ja menen puutarhakeinuun istuskelemaan ja odotan. Ja tosi pian pikkulinnut tulee siihen astiaan ja ne juo ja pesee ja pitää hauskaa. Ja sitä on tosi ihana seurata. Mä ajattelen, että kun mä katson sellaista lintua, joka silleen sheikkaa itseään sinne matalaan veteen, niin mä katson itse nautintoa, joka tuottaa mulle nautintoa. Ja silloin syntyy sellainen ihmeellinen hetki, että toisen olennon ilo muuttuu mun iloksi. Eli siinä on tällainen niin kuin vastavuoroinen yhteinen juttu. Ja sitten se vastavuoroisuus vielä kertautuu, kun mä näen, että se lintu näkee, että mä näen sen linnun pesulla. Ja ne on tosi hienoja hetkiä ja ne on sellaisia niin kuin mun mielestä jotenkin syvästi hedonistisia hetkiä, koska siinä on kysymys niin kuin puhtaasta nautinnosta ja puhtaasta ilosta. Toinen esimerkki, mitä uusi hedonismi voisi olla, vaikka on se, että tuo ihmisiä yhteen, vaikka järjestää tapaamisia, järjestää juhlia.
uutta hedonismia voisi olla vaikka se, että perustaa tanssilattia sellaiseen baariin, jossa kaikki vaan nojailee seiniin ja oikeasti haluaisi tanssia, mutta ei uskalla. Eli on se ensimmäinen, joka aloittaa. Koska osa sitä omaa hauskanpitoa on muiden hauskanpidon mahdollistaminen. Eli uusi hedonismi olisi siis iloa, joka syntyy toisten ilosta. Pitää ehkä perustella, että miksi juuri ilon mahdollistaminen olisi olennaista niin kuin elämän merkityksellisyyden ja elämän arvon tunnustamisen kannalta. Ja mä en ole varma, osaanko mä perustella sitä. Mä ajattelen, että ilo on inhimillisistä tuntemuksista merkittävimpiä, mutta silti aika lailla vähätellyimpiä. Ilo on sellainen tunne, joka lävistää ihmisen, mutta se ei jätä lähtemätöntä jälkeä, toisin kuin esimerkiksi suru. Eli ilo ei tavallaan tee vaikutusta muuta kuin silloin, kun se on läsnä. Iloiset kirjat ei yleensä voita Finlandia-palkintoja, vaikka mä ajattelen, että ilossa olisi niin kuin valtavasti kaunokirjallista potentiaalia. Tuskin on ketään sellaista ihmistä, joka ei haluaisi elämäänsä lisää iloa, mutta silti ilo ei ole tärkeä tunne tai tärkeänä pidetty tunne. Ja siitä huolimatta mä näen ilossa valtavasti myös poliittista potentiaalia. Kun mä ajattelen sitä sanaa ilo, niin se kuulostaa keskenjääneeltä sanalta. Se kuulostaa niin kuin puolikkaalta sanalta. Ja siksi mä ajattelen, että se sopii myös hyvin päättämään tämän puheenvuoron tai avauksen, jonka voiman lähteenä olivat keskeneräiset ja puolikkaat ajatukset. Kiitos. Yes. Mä lähestyn tätä juttua sillä tavalla, että mä oon hyvin kaoottinen ihminen. Mulla on elämää jo aika paljon takana. 42 ei ollut mulle mikään muu virstanpylväs kuin se, että mä aloin kirjoittaa romaaneja. Eli se oli aika merkittävä virstanpylväs. Ja tätä mä lähestyin siinä sillä kulmalla, että apua, valtava aihe. Mä rupesin miettimään, että mistä mä oon itse koonnut sitä elämän merkitystä, ja siitä se tavallaan sitten lähti tämä mun esitys. Siinä on, mä oon kaoottinen ja runsas ajattelija, koska mä oon Intian tutkija. Intia on kaoottinen ja runsas maa, ja siitä on aika paljon tarttunut muun, tai mä oon mennyt siihen maahan niin kuin kiinni just sitä varten, että mä oon runsas ja kaoottinen ihminen. Ja niitä ajatuksia alkoi tulla ihan hirveästi, mutta älkää hämmentykö, ei teidän tarvitse kaikkia lukea. Mä lähdin todellakin miettimään sitä, että toi universumin merkitys ja kaikki tämä, miksi me olemme täällä, niin se on mahdoton kysymys. Siitä ei voi saada varmaa eikä objektiivista tietoa, mutta tämmöinen tietyllä tavalla onhan ihmiset etsineet tällaista niin kuin kosmoksen harmoniaa ja muuta. Voi sitä lähteä etsimään jotain analogioita, jos haluaa, mutta minusta niin kuin pitää keskittyä noihin kolmeen sisimmäiseen juttuun. Ja tosiaan, mä oon itse aina ajatellut, että mä lähden nollapisteestä, on niin vaikeaa lähteä siitä, ja mä oon kumminkin lukenut ne Intian viisaat, antiikin viisaat, kaikki muut maailman viisaat jo tässä iässä niin moneen kertaan, että mä niin kuin sukkuloin Aristoteleen ja Buddhan välillä, ja sitten mä aina pysähdyn Montaignyin siinä heidän välissään, ja totean, että siellä se on jossakin siellä välissä se elämän merkitys. Ja mä en rupea nyt mitään puhumaan noista muista tarkoitusta, että mä rajoitun ihan tähän jälkimmäiseen. Tuossa on Rigvedan 3000 vuotta vanha hymni, joka epäilee erittäin suuresti, että jos siellä joku on siellä taivassa, niin ei sekään tiedä miksi ja mitä varten tämä koko homma on tehty, mikä aika hyvin kertoo sitä jo varhaista skepsistä. Tämä on tavallaan se ajatus, mikä minulle ensimmäisenä tulee, että luulisi, että nykyään, kun on kaikki tieto, kaikki kerätty, kaikki mahdollinen tieto, ja sitten on nämä self-help-kirjat, tuo kirjallisuuden laji, joka on ottanut tehtäväkseen kertoa meille, että mikä sinun elämässäsi nyt on niin merkityksellistä, niin luulisi, että meillä on hyvät hommat tässä nyt, hommat hoidettu, siellä löytyy se apu sieltä. Mutta toisaalta tämä aika on sellainen, että se on niin distrahoiva, että se on hyvin vaikeaa itse asiassa etsiä sitä merkitystä. Tässä on joitakin tyyppejä, mä en tiedä tunnistatko niitä, jotka on kaikki jotakin sanoneet tästä asiasta. Jordan Peterson siellä vasemmalla, Maharishi Mahesh Yogi, Kant, Marcus Aurelius, Epik, ei kun hetkinen, tämä on tämä
hedonisti, kuka se nyt on, Buddha, David Hume, jonka hyve oppi on mulle ollut kauhean tärkeä aina, Montaigne, jonka mä mainitsin, joka on mulle tärkeä, Lao Tzu ja sitten Platon. Sitten tässä on tätä self-help-kirjaa, kun menee kirjakauppaan, niin tuohon siellä törmää, fiksaa elämäsi, Elon Muskin miljardöörikoulu, siellä niin kuin tulee senkin 7 semmoista, jotka sanoo antavansa jotakin apua sinulle, miten eläisit elämäsi tehokkaasti oikein ja hyvin, mutta sinne just sitten tämmöisiä itse rakastamiskirjoja, joita mä inhoon sydämeni pois, anteeksi nyt vaan. Tässä on niin kuin semmoinen, mihin mä päädyin, tämä kaavio, että on sanottu aika paljon, mutta on varteenottava mahdollista, elämällä ei ole mitään tarkoitusta. Mutta toisaalta tämä ulkopuolisten tarkoitusten puuttuminen ei estä ihmisen antamasta itselleen omia tarkoituksia. Ja kun niillä on aika rajallinen vaikutus vaikuttaa muuhun kuin omaan elämäänsä, niin kuitenkin niiden täytyy yrittää vaikuttaa siinä määrin, kun ne pystyy. Ja tässä mä oon sanonut tavallaan, että semmoinen hyvä ratkaisu on semmoinen, joka tyydyttää itseä ja sitten myöskin yhteisöä mahdollisimman paljon. Ja nämä omat tarkoitukset on tuolla tavallaan se oman elämän tyydytys, tyydyttävä työ, et cetera. Ja tämä, mitä mä oon tavallaan hakenut itse, kun mä oon miettinyt, mistä löytyy se viisaus, niin toi on se mun, ikään kuin se mun koodini. Mä oon etsinyt semmoisia, jotka on usein toistuvia eri konteksteissa ja on todettu käytännössä toimiviksi ja myöskin semmoisia, jotka saa jollakin tavalla toisesta tiedosta tai tutkimuksesta tukea, koska mä oon intellektuaali, niin mä vaadin perusteluja aina ihan kaikelle. Tässä on niinku tämmöinen aika vanha ajatus dualismista. Siinä on aika paljon hyvää. Tässä on erilaisia dualismin ideoita. Ensinnäkin on tämä maailma, se korkeampi maailma, taivas, maa ja henki ja ruumis, jotka on asettu vastakkain. Ja sitten tämä Freudin ajattelu siitä, että meillä on myöskin tämmöinen animaalinen kerros ja sitten tämmöinen järkikerros ja sitten vielä semmoinen superego siellä päällä, niin se on tavallaan samaa jatkoa tälle ajatukselle, että jaetaan kahtia tai osiin, jotka riitelee keskenään. Ja tämä on tietyllä tavalla johtanut tuommoiseen sitten semmoiseen, että siitä on tullut ikäviä asioita ulos. Ruumiin halveksintaa, sukupuolten epätasa-arvoa, intuition ja tunne-elämän halveksintaa myöskin, ja sitten just toi, että nainen on viettelijä, seksi rikasta, ruumissyntinen, kaikkea tätä kamaa. Mutta se on ihan totta, että ihmisessä on tämmöinen default-moodi, ja se on ihan niin kuin tavallaan psykologisesti todettu, että jos meidät päästetään niin kuin olemaan ihan itsellään, niin me ollaan niin kuin sijat halmeessa. Et se EVVK-tunnelma on niin suuri, että jos haluaa saada jotakin aikaan, niin se vaatii ponnistelua, vaivan näköä ja epämukavuuden sietämistä. Ja tämä on tietynlainen dilemma, että meillä on tämä järkimoodi ja sitten default-moodi. Ja tässä on tämmöisiä tyyppejä, jotka on olleet sitä mieltä, että itse kuri ja semmoinen harjoitusjärjestelmä on se, millä mennään. Buddha ja sitten Zenon, joka on tämän stoalaisuuden kehittäjä. Stoalaisuushan on semmoinen itsehillintä, pidätyt tunteista, niin silloin olet turvassa kaikilta tunteiden heittelyiltä. Buddhalla oli vähän sama ajatus, että elämä on kärsimystä, jos olet vapaa intohimoista, niin sulla on asiat hyvin. Ja nämä on vähän niin kuin semmoisia, että ok, joo, on ihan kiva olla stoalainen, mutta sitten tämmöinen just elämästä puuttuu sit helposti tämmöinen värilämpö ja osa mielekkyyttä, jos olet hirveän stoalainen. Mutta toisaalta näissä molemmissa sekä buddhalaisuudessa että stoalaisessa on semmoinen sosiaalinen puoli. Että buddhalaisuudessa on tämä myötätunto, toisten auttaminen ja stoalaisuudessa on tämä tämmöinen, että täytyy kaikkia eläviä olentoja täytyy rakastaa ja muiden eteen täytyy työskennellä. Et niissä on niinku ikään kuin semmoinen kääntöpuolella sitten semmoinen, joka poistaa sen itsekkyysmotiivin siitä. Tässä on tämmöisiä hyviä tunnetiloja mun mielestäni, jotka niin kuin jotenkin on semmoisia, että kun nämä stoalaiset ja buddhalaiset sanovat, että tunteet on pahasta tavallaan, kun ne on affektit on pahasta. Myöskin jossain määrin Spinoza on sitä mieltä, että affektit on pahasta, mutta toisaalta David Hume ei ole sitä mieltä. Että mä oon semmoinen enemmän siinä ehkä enemmän kuin Hume kuin Spinoza. Rakkaus on hyvin tärkeä, mutta sitten toisaalta meillä on aina tämä eros ja filia. Eros on semmoinen intohimorakkaus, josta on todettu, että se menee niin kuin näin, kun sitä katsoo sitä kaavaa, miten se menee. Ja sitten tämmöinen filiarakkaus menee näin. Että se on vähän aina ongelma, koska se intohimo tuntuu niin ihanalta. Se on just semmoinen hedonismin unelma olla hulluna rakkaudesta. Mutta se rakkaus musta on silloin tervettä, jos se niin kuin sillai, ei sulje muita pois, vaan niin kuin avaa sen mielen muille. Mä koin sen itse, kun mä
mä en niin kuin yhtään välittänyt lapsista ennen kuin mä sain omia lapsia. Sitten yhtäkkiä mä huomasin, että herra jesta, nämä on ihania. Sitten mä rupesin rakastaa kaikkia muita lapsia. Että se tunne oli semmoinen, mikä pitäisi olla esimerkiksi kun rakastaa toista ihmistä, niin siinä ei suljeuduta mihinkään kuplaa, vaan avataan kaikki. Että se on hyvää rakkautta. Sitten myöskin tämä kaipuu kohti kauneutta, taide ja luonto, jotka herättää tämmöisiä tunnetiloja. Ne on hyviä, ne on terapeuttisia. Työ, silloin kun se on mielekästä, niin se on elämälle merkityksellistä. Ja sitten tämä flow, että kun pääsee sitä työtä tehdessään tai taidetta tehdessään tai mitä tahansa puutarhuroidessaan pääsee flowhin, niin se on se ikään kuin se semmoinen, joka tuo siihen jonkinnäköisen semmoinen tunteen, että tämä on se. Hyveistä mä voisin puhua aika paljon. Mä oon itse kääntänyt semmoisen hyvekirjan, pieni kirja suurista hyveistä, semmoisen ranskalaisen Comte's Bon Villin kirjan. Ja hän puhui aika paljon hyveetiikasta ja se teki mun vaikutuksen, varsinkin tämä Aristoteleen eudaimoniaa, koska se on semmoinen intellektuaalille mukava uskonto, tämä arete, erinomaisuus, mitä kohti pyritään. Ja myös tämä tämmöinen yksilön korkein hyvä on hänen mahdollisuuksiensa täysi kehittyminen ja järjen ja hyveiden ohjaama elämä. Kuulostaa vähän tylsältä, mutta ei se välttämättä sen sisältö ei ole tuo. Että esimerkiksi intellektuaalin elämässä tärkeintä on niin kuin olla mahdollisimman hyvä intellektuaali. Epikuros oli sitten tämä, josta usein sanotaan, että se oli hedonisti. Se ei uskonut, että on hyveitä tai pahuutta, se on semmoinen tietty kääntöpuoli Aristoteleelle, vaan niin kuin on vaan mieli hyvä ja mieli paha, ja sitä varten täytyy tavoitella sellaista tilaa, missä ei ole kipua. Mä luulen, että suurin osa ihmisistä nykyään on epikurolaisia, että ne ajattelee, että maksimoidaan mieli hyvä ja vältetään kipua. Kipua eikä mitään korkeampaa sitten tavoitella siitä. Mutta tuo epikuros tosiaan, vaikka sitä sanotaan, että se oli semmoinen nautiskelija, niin se ei ollut nautiskelija, että se katsoi, että kohtuullisuus on se, mikä on kaikkein nautinnollisinta, koska siinä ei tule niitä ylilyöntejä sitten mitenkään. Pienet ilot, vähän tämä kuulostaa just tällaista self-help-kirjalta, mutta Epikuros oli itse asiassa tämmöinen self-help siinä mielessä, että kaikki nämä antiikin viisaat oli self-help-ihmisiä, että ne katsoivat, että heillä pitää olla niin kuin jotakin sanottavaa. Tuossa vielä vähän lisää näistä Aristoteleen hyveistä, koska Aristoteles katsoi, että hyveet on keskitiellä, että ne ei ole äärimmäisyyksiä koskaan. Hyveet on aina jonkun välissä. Ja se keskitieajatus on semmoinen, joka esiintyy hyvin usein myöskin niin kuin kaukoidässä ja muualla idässä. Tämmöinen ajatus, että keskitie on se luonnollinen tie kulkea. Ei saa liioitella, ei saa olla askeettinen, eikä saa olla mässäilevä, vaan pitää olla siinä välissä. Se on hyvä ja oikeaa elämää, mutta se on, kohtuullisuus on hirveän vaikeaa. Tässä on muutama sana tästä hyveetiikasta, että onko se hyveetiikka vanhanaikaista. Mä oon itse semmoinen hyveetiikan kannattaja just sitä varten, että meillä on niin paljon hyveitten vastustajia, mitä näkyy tässä sivulla. Individualismi, josta tulee helposti itsekeskeisyyttä, semmoista pyöritään oman navan ympärillä, myöskin näissä self-help-kirjoissa. Sitten kulutuskulttuuri, suorituskeskeinen elämä, ulkoisten saavutusten ja menestyksen merkkien liika arvostus, ne on johon, mistä kaikki aina nalkuttaa. Aina lehdissä ja muualla, kilpailu, vertailu, kateus ja tyytymättömyys. Tämä on aika jännittävää, koska tämä some on lisännyt hyvin paljon tätä tyytymättömyyttä omaan elämään, omaan kehoon, omaan yhtään mihinkään, joka niin kuin on semmoinen, että saa ihmiset juoksemaan niin jumalattomasti. Ja tämä kiire ei ole aikaa ajatellut, mietiskellä, syventyä. Ja sitten mä niin kuin tarjoaisin tätä, jos nyt joku jaksaa pysähtyä, niin sitä hyveetiikkaa ja keskitieihannetta, että sillä olisi aika paljon sanomista. Ja mä ihmettelen aina tätä, että kun me trimmataan itseäni juukelisti salilla, niin miksei kukaan trimmaa niin kuin tavallaan semmoista moraalista kuntoa ja älyään samalla tavalla. Tässä on niin kuin muutama sana tästä mindfulnessista. Nämä on asioita, jotka on mulle itselleni aika tärkeitä, siksi mä niistä niin kuin tässä niin kuin läpätän. Että tämä mindfulness, niin se ei ole mikään uusi ajatus. Se on tuolla Intiassa ja Keski-Aasiassa ihan ikivanha ajatus. Se on mietiskelyn päämäärä on mindfulness. Että sun ajatukset ei enää juokse, vaan sä oot tässä ja nyt. Ne ajatukset pysähtyy ja sä ajattelet vain yhtä asiaa. Ja se on just se ajatus, että sä et murehdi mennyttä, etkä huolehdit tulevasta, niin sinun saat onnellinen. Sä pysähdyt just, koska sulla ei ole mitään muuta kuin tämä hetki, niin siitä kannattaa piruvien nauttia, koska sä saat kuolla seuraavassa hetkessä. Se on just semmoinen kirsikkakukka-etiikka. Sitten toi myönteinen asenne. Mä kokoisin tähän semmoisia, mitä Suomessa usein sanotaan. Itku pitkästä elosta, pessimismiä, petyjä, niin poissaan. Niin on turvallista olla pessimismi, kun ei koskaan
tule mitään. Ja sillä tavalla mä kasvoin pessimisminä itse, koska mun äitini oli ihan jumalattoman kova pessimisti. Se oli aina niin kuin valmiiksi jo niin kuin surullinen, koska se tiesi, ettei mitään koskaan mistään tule. Ja se oli musta niin jollakin tavalla niin uskomattoman ankeeta, niin mä itse koulutin itseni myönteiseksi. En niin kuin tavallaan optimismiksi, mutta myönteiseksi. Tuossa on niin kuin myönteisyyden hyviä puolia listattu tuolla oikealla. Ja Camus, joka uskoi, että elämä on absurdia, mutta uskoi, että ihmisen vapaus ja arvokkuus velvoittavat häntä silti toimimaan aktiivisesti maailmassa, mikä on aika hyvä muistutus siitä, että tällä ei voi olla millään mitään mieltä, mutta meidän arvokkuus vaatii meitä, ihmisen arvokkuus vaatii meitä toimimaan tällä tavalla. Tässä on sellaisia arvoja, jotka minulle itselleni on tärkeitä. Minusta ne on arvoja. Uteliaisuus, ennakkoluulottomuus, aktiivisuus, innostus. Ja kaksi tyyppiä, jotka sanoo kumpikin aika viisaita asioita näistä. Montaigne on ennen kaikkea utelias ja ennakkoluuloton. Spinoza puhuu paljon aktiivisuudesta, että ihmisen täytyy olla aktiivinen, jotta se olisi, jotta sen elämä olisi merkitystä. Että jos se vaan niin kuin löhöi siellä kammarissaan, niin ei tule mistään mitään. Sen täytyy joko kirjoittaa aktiivisesti, että se voi vaikuttaa, tai sen täytyy jotenkin toisten kanssa. Pitää olla utelias ja osallistuva, aina hereillä ja havaintoja tekevä. Tässä mä oon koonnut sitten näitä tuosta, mitä mä oon kokoillut, ja sitten mä oon miettinyt just, että onko näillä mitään arvoa nykyään. Ja sitten tuossa tuli se skepsis heti iski päälle, että no eihän näillä ole mitään arvoa nykyään. Että toi on minä, toi pöllön näköinen otus tuolla keskellä. Ja tosiaan, niin kun, mitä mieltä on etsiä elämälle tarkoitusta maailmassa, joka osoittaa lähes joka päivä mielettömyytensä ja tuhoisuutensa, kun avaa lehden tai menee nettiin. Ja myöskin, anteeksi, tuolla on subversiivinen, sen pitäisi olla. Miten voi lähteä niin kun kapinoimaan systeemiin vastaan, kun se systeemi väittää itse olevansa kapinallinen. Ja just tämä tämmöinen ironia, loputon ironia, tämä postmodernin loputon ironia, niin siinä ei oikeastaan koskaan pääse minkään asian ytimeen, kun kaikki voi ironisoida ja kyseenalaistaa. Mutta tässä sitten semmoinen vastalause sille tuli heti mun mielestäni, että eikö tälle olisi silti tämmöiselle, mitä Buddha sanoo, toi on Buddhan niin kuin tavallaan semmoinen elämänohje, kun meillä on niin paljon polarisoitumista ja vihapuhetta, eikö olisi silti mietittävä näitä vanhoja hyveitä. Ja tämä sitten vielä minulle intellektuellille muistutuksena, että tämä on sitten, jos on semmoinen älynalan ihminen, niin sitten inhimillisen tiedon tutkiminen on se päämäärä. Suurimman onnen ja tyytyväisyyden lähde, sanoo Aristoteles, tämä minun toinen guruni. Mutta jokaisella on tosiaan oma tiensä ja oma reppuunsa, minne voi pakata sen, mitä haluaa. Kukin haluaa eri asioita elämältään, kunkin merkitys voi olla erilainen. Ja lopuksi tämä, että tämä on tämä myytti, miten maailma luotiin. Maailma luodaan ja tuhotaan uudelleen, ikuisesti, tanssimalla. Eli loputon flow. Ja sitä on maailma. Tämä on ikään kuin semmoinen, että ihminen on myöskin leikkivä ihminen, tanssiva ihminen. Että siinä voi olla merkitystä, niin nimenomaan sillä iloisella tanssimisella. Tanssikaamme, ei muuta. Kiitos. Tää oot keskellä. Okay. Ole hyvä. No. Joo, tässä nyt oli sitten kolme erilaista tulokulmaa tähän kysymykseen elämän tarkoituksesta ja merkityksellisyydestä. Ja nyt voidaan sitten hetken aikaa lähteä keskustelemaan siitä, että minkälaisia ajatuksia tästä heräsi. No, aika samojen kysymysten äärellä tai ehkä samojen vastaustenkin äärellä mun mielestä oltiin, mutta jotenkin hahmotettiin niitä just vähän erityyppisistä näkökulmista, toiset abstraktimmasta, toiset konkreettisemmasta. Siellä elämän tarkoitus pitää ääntä, uusi elämä. Joo, ja mä tykkäsin tästä sun, turnien tästä hallinnonalainen saari. Se on jotenkin ehkä semmoinen just, niin kuin teema, jonka myös silleen, niin kuin itsellekin resonoi, kun miettii tämmöistä elämänvaihetta, missä niin kuin tässä ehkä nyt on tavallaan, että silloin kun oli parikymppinen opiskelija, niin elämässä oli ehkä enemmän sitä silleen, niin kuin viiniä, musiikin kuuntelemista ja muita tämmöisiä juttuja, mutta nykyään ehkä sitten on aika helposti se kalenteri aika niin kuin silleen, niin kuin elämä aika kalenteroitua, jolloin tavallaan semmoista niin kuin vapaaseen, spontaaniolemiseen niin kuin jää tilaa ehkä vähän niin kuin turhankin vähän.
sitä just, että ehkä se on ehkä yksinäinen niin silkeä jännite varmaan, mikä elämässä on, niin kuin, on just se, että kuinka paljon tavallaan eletään semmoista, että nyt vaan tässä hetkessä, toisaalta niin kuin, tai kuinka paljon on tilaa ihan vaan semmoiseen, tai niin kuin, kuinka paljon se on niin päämäärä tietosta, että nyt niin kuin, tavallaan nyt on joku isompi päämäärä, johon sitten niin valjastetaan koko se oma toiminta ja tehdään se pitkäaikaisia suunnitelmia ja kuinka paljon tavassa on vain sitä hetkessä olemista. Ja tuntuu, että, niin kuin, että molemmat ehkä niin ääripäät ei kuulosta hirveän niin houkuttelevilta. Että jos niin elämä on pelkkää tavallaan sitä niin kuin tässä hetkessä olemista, niin mä en itse huomannut taas joskus, että sit kun joskus on ollut sellainen tilanne, että on ollut tavallaan vähän pidemmän aikaa niin tavallaan, että ei ole mitään erityistä tekemistä kesälomalla, niin sit huomaa tavallaan heti, että sit jotenkin hirveän kaipuu siihen, että nyt pitäisi jotain päästä tekemään. Mä ehkä itse asiassa joskus havaitsin sitä kautta tavallaan osittain kanssa, että kun ihmiset menee kesälomalla johonkin mökille, ja sillä on mökille hirveästi projekteja tavallaan, että nyt pitää kunnostaa joku toi terassi, ja nyt pitää rakentaa tuonne uusi vaja ja muu, niin se tuntuu niin kuin tavallaan, mä ajan silleen, että hetken, että miksi ne tekee tuommoista, että kun mä menen mökille, niin mä haluan vaan niin kuin rentoutua siellä. Sitten mä ajattelin, että mä oon se, joka rentoutuu, ja ne on se, niillä on hirveästi projekteja. Sitten jossain vaiheessa tajusin, että hetkinen, että kun mä menen kesämökille, niin mulla on aina mukana just se 8 kirjaa, jotka mä ajattelin, että nyt mä niin kuin haluan lukea nämä kaikki. Sitten mä vähän stressaan sitä, kun mä en oikeastaan ehtinytkään lukea niin monta kirjaa, kun mä kuvittiin haluavani lukea siinä aikana. Että tavallaan, että niille joillekin ihmisille se on se terassin rakentaminen, ja mulle taas on se kirjojen lukeminen, että tarvitsee se jonkun projekti, että se, että makaisi vaan sinne riippumatossa, niin se ei jotenkin hirveästi onnistu, vaan aina on niin kuin heti tulee se, että hetkinen, olisikin kiinnostavaa lukea tätä kirjaa eteenpäin tai muuta. Että on aina joku kuitenkin sinne projekti, joka vie eteenpäin, niin toi semmoinen jännite sen välillä, semmoisen hallinnon alaisen saaren ja sitten toisaalta semmoisen niin kuin aistillisuuden ja hetkessä olemisen välillä on varmaan yksi aika tärkeä teema tässä merkityksellisyydessä. Niin mä ajattelen, että se on erityisen tärkeä teema tietysti sellaiselle ihmiselle, joka tekee ajatustyötä, koska kaikki ajatustyötä tekevät ihmiset tietää, että ajatuksia ei synny, jos ei ole myös joutilaisuutta ja jos ei ole niitä aistillisia nautintoja ja muita. Ja tietenkin pitää olla sit sitä hallinnon alaista saarta sen verran, että saa ne ajatukset sit johonkin sellaiseen muotoon, joka välittyy myös muille ihmisille. Se on mun mielestä jännä ristiriita nykyajassa se, että puhutaan paljon luovuudesta ja puhutaan siitä, että miten niin kuin tärkeää vaikka nyt työelämässä on se, että ihmisillä on tuoreita ajatuksia ja pystytään innovoimaan ja olemaan luovia, mutta sitten työelämä on käytännössä sellaista, että ihmisille jää hyvin niin kuin vähän aikaa sellaiselle vapaalle olemiselle ja haahuilulle ja palautumiselle ja joutilaisuudelle, jotka sitä luovuutta synnyttää. Ja tietysti varmaan suomalaiset on tässä aika hyvässä asemassa, että sit jos miettii jotain, no vaikka Yhdysvalloissa keskiluokkaiset ihmiset joutuu tällä hetkellä tekemään kahta työtä, että ne saa niin kuin laskunsa maksettua ja muissa maissa voi olla vieläkin vaikeampi tilanne, että tavallaan me ollaan ylellisessä etuoikeutetussa asemassa ja siltikään meillä ei ole tarpeeksi sitä toista saarta. Se on ihan totta, että varsinkin semmoinen älyllinen työ tai luovuus, niin se ei oikein hyvin sovi tämmöiseen konseptiin, missä pitää olla koko ajan sosiaalinen, aktiivinen, tämmöinen ulospäin suuntautunut ekstrovertti, joka niin kuin tietyllä tavalla tuo itseään aina julki, brändää itseään, koska se, välillä se brändäys, esimerkiksi kun mä oon kirjailija, niin että koko ajan mä sanon sitä koulutusta, miten brändäät itsesi ja saat mahdollisimman paljon julkisuutta, se tuntuu olevan kuitenkin semmoinen täysin vastakkainen pyrkimys sille, miksi alun perin on ruvennut kirjoittamaan, juuri siksi, että minä en halua esiintyä, minä haluan kirjoittaa, että miksi mä kirjoittaisin sen kirjan, jos mä haluaisin pälättää jossain somessa, että jotenkin niin kuin se tuntuu niin älyttömältä. Ja myös se, että mulla on aina sellainen, että mä vaadin hyvin paljon yksinäisyyttä ja hiljaisuutta, että mä pystyisin ajattelemaan, koska muuten mä kuulen vaan niin kuin semmoista hirveätä hälinää ja sohinaa ympärillä, että mä tarvitsen niin kuin semmoisen rauhan niin kuin ajatella. Musta tuntuu, että yksinäisyys on semmoinen, mitä ihmiset aika harvoin nykyään sietää, että niillä on aina se kännykkä. Että ne aina niin kuin tulee se semmoinen vapaa hetki, niin se tulee eteen se kännykkä, koska pelkään omia ajatuksiani. Mutta eihän niitä pitäisi pelätä, että se on juuri se, että ne omat ajatukset tulevat juuri silloin, kun ei ole mitään virikkeitä siinä. Tai kävelee metsässä, missä on vaan semmoisia neutraaleja virikkeitä, siis semmoisia luonnonvirikkeitä, niin nehän on usein semmoisia, että silloin siellä pääsee virtaan nimenomaan semmoinen luova ajattelu. Mulla yleensä, kun mulla tulee blokki, niin mä menen metsään. Ja mä oon tarkasti valinnut sen, että minä en hanki omaa kesämökkiä. Mulla on vuokramökki, ettei siitä tulisi semmoista työmaata siitä paikasta, vaan mä saan olla siellä vaan ja mietiskellä ja ajatella ja kirjoittaa ja saan rauhan siltä semmoista oravan pyörältä, missä mä pyörin suurimman osan niin kuin muuta aikaa.
Ja ehkä tuosta, että me suomalaiset olemme varmaan siinä mielessä vähän niin etuoikeus, että meillä on esimerkiksi niin sinne pitkä kesäloma keskimäärin tavan työelämässä. Että kyllä mä itsekin miettinyt niin kuin tutkijana tavallaan se, että totta kai tavallaan niin aina on niin niitä artikkeleja, mitä voi kirjoittaa, on ideoita, mikä voi viedä artikkeleissa, mutta tavallaan ehkä kesäloma on usein se paikka tavallaan, kun ei ole tavallaan niin kuin, ei ole sellaista pakottavaa tarvetta viedä mitä asiaa eteenpäin, niin sitten voi lueskella vähän niin kuin sitä sun tätä, joka ei välttämättä suoraan liity omaan työaiheeseen, niin se on usein se paikka, missä tulee ne kaikkein sitten ne kiinnostavimmat uudet ideat syntyy sitä kautta, kun on sitä niin kuin sellaista vapaata aikaa, jolloin ei ole tarvitse vaan yrittää suorittaa sitä hommaa. Mutta se on myös kauhean surullinen ajatus, että elämän tarkoitus toteutuu ainoastaan kesälomalla. Että eikö se pitäisi olla niin kuin ympärivuotista mahdollisuus toteuttaa itseään tai olla luova tai ajatella tai mitä ikinä? No niin, joo, ehkä se on se tasapainotava jotenkin, että kyllä mä toisaalta että en mä haluaisi olla niinku 11 kuukautta kesälomalla myöskään, että kyllä mä tavallaan toisaalta koen, että hirveän paljon saa niinku sitä semmoista niinku merkityksellisyyttä siitä, että on niitä päämääriä ja on joku se juttu, mihin pyrkii ja se niinku pääsee tavallaan sitten sitä omaa niinku luovaa potentiaalista kanavoimaa johonkin juttuun ja sitten saa niinku kirjoitettu jotain artikkeleita tai muita juttuja viety eteenpäin, että kyllä mä koen tavallaan, että en mä myöskään niin kuin ilman semmoista haluaisi olla, että kyllä mä niin tarvitsen riittävästi semmoisia hyvinkin päämäärä orientoituneita juttuja. Mutta ehkä siihen liittyen mä tykkään, että suomen kielessä on semmoinen niin erottelu tavallaan, niin kuin, että voidaan puhua niin kilpailusta ja kilvoittelusta. Mä oon joskus miettinyt, että onko niin kuin, esimerkiksi englannin kielessä mä niin heti keksinyt, että mikä, niin kuin, miten, niin kuin, tämän jaot, millä sanoilla tämän jaottelun tekisi, koska tavallaan, niin kuin, että se voi myös suhtautua niihin niin omiin semmoisiin, että kun sä asetat itsellesi niitä jotain päämääriä, että nyt mä haluan tämän tommoisen jutun saada aikaiseksi, niin niihinkin voi suhtautua vähän niin kuin tavallaan kahdella tavalla. Toisaalta niihin voi ottaa, niin kuin, ne voi ottaa tosi hyvin vakavasti ja sitten tavallaan jotenkin silleen jäädä jumiin siihen, että nyt on vaan pakko saada tämä ja sitten sormet, niin kuin, liian kovaa niin kuin pyrkiä siihen ja unohtaa tavan itsensä siinä matkalla. Sitten toisaalta siihen voi suhtautua vähän myös silleen kevyemmin silleen vähän niin kuin kilvoitteluhengessä, että jolloin se ei lopulta ole, niin kuin, loppujen lopuksi on niin vakavaa, että onnistuuko siinä vai eikö onnistu. Että jos sitten käykin niin, että ei pääsekään siihen päämäärään, niin voi todeta, että no niin, tämä oli niin kuin hauska kuitenkin kokemus. Ehkä tavallaan itse pyrkinyt jollain tavalla semmoista niin kuin asennetta myös viljelemään, että haluaa asettaa itselleen semmoisia tavallaan kunnianhimoisia päämääriä, haluaa tavallaan pyrkiä niihin suuntiin, mutta samaan aikaan pyrkii jollain tavalla pitämään tietyn etäisyyden niihin päämääriin samaan aikaan. Että se kuitenkin on sellainen vähän enemmän sitä kilvoittelua kuin semmoista kilpailua, mitä silleen niin harrastaa, kun pyrkii tekemään niitä semmoisia päämääriorientoituneita juttuja. Tuo on aika jännittävä tuo kilvoittelu juuri, koska mä oon itse semmoinen hirveä perfektionisti. Mulla oli pitkä aikaa semmoinen vimma, että pitää olla paras, kaiken pitää olla täydellistä. Ja mä oon yrittänyt itseäni siitä vierottaa pois se, että riittäisi se joku, että nauttii ja iloitsee jostakin. Kun mä aloitin 5 vuotta sitten kiipeilyn, seinäkiipeilyn, niin mä menin siihen sillä ajatuksella. Ensiksi mulla tuli semmoinen, että piru, mä en pysty yhtään siihen, mihin noi 20-kymppiset. Kun mulla oli jo 20-kymppisen kehoa. Mutta sitten mä ajattelin, että joo, tää on musta hauskaa. Se on musta hauskaa, mä tunnen iloa siitä kehostani siellä. Se on pääasia. Se on niin kuin, ei tämä, että mä menisin jotenkin kilpailisin jonkun kanssa. Mä kilpailen vaan itseni kanssa tai mä en kilpaile ollenkaan, mä vaan nautin. Että mä saan flown siitä, että mä oon siellä. Niin se on aika vaikeaa, koska meidät on jotenkin kasvatettu siihen, että meidän täytyy, asiat on suorituksia. Että täytyy aina jossain kehittyä. Sitten myöskin kaiken maailman netit on täynnä sitä, että ei se auta, jos sä aina nostelet niitä pieniä painoja. Sun pitää aina kasvattaa niitä painoja, sitten pitää kasvattaa ja kasvattaa, koska muuten sä et kehity minnekään. Miksi ihmisen pitäisi kehittyä minnekään? Miksi se voi vain junnata paikallaan? Ainakin jossain painojen nostelussa. Että jos se kehittyy, jos mä kehityn niin kuin intellektuaalisesti, niin kaipa se riittää, että mä nostelen niitä pieniä painoja. Vai? Ootteko te siinä eri mieltä? No ei, mä ehkä hahmotan ton kilpailun ja kilvoittelun ehkä sellaisena, että kilpailu on jotain, mitä tehdään niin kuin muille näyttämisen vuoksi. Että se on kilpailua muiden kanssa ja kilvoittelu on taas nimenomaan jotain sellaista, mihin liittyy jotain sisäistä iloa ja sellaista, mitä tehdään vaan oman kiinnostuksen, oman uteliaisuuden vuoksi. Ja mä ajattelin, että kirjoittaminen on tosi pitkälti nimenomaan kilvoittelua. Se on että totta, kyllä. Se on just sitä, että on jokin kysymys, joka itse askarruttaa tai jokin asia maailmassa, joka on omituinen tai kummallinen tai hauska tai jollain muulla tavalla merkityksellinen ja sitten yrittää ottaa siitä selvää, että miksi. Se on niin kuin älyllistä kilvoittelua itsensä kanssa ja se on tietenkin tosi kivaa. Ja sit, jos tätä mä jatkan, huomaan omassa urheilussa myös tavallaan tätä niin kuin jaottelua, että mä huomaan, että semmoisia asioita, kun lenkkeily on semmoisia, että mä en osaa käydä lenkillä, ellei mä osata itselle jotain tavoitetta. Sitten mun pitää tavallaan miettiä, että nyt mä ilmoittaudun johonkin puolimaratoniin tai maratoniin. Sitten mä olen silleen, että nyt mä käyn lenkillä ja sitten se onnistuu. Mutta sitten se on vähän semmoista niin hampaat irvet, että nyt on taas pakko mennä, että saa niin kuin sen treeniohjelman suoritettua ja pärjää siinä hommassa.
Ja sen takia tavallaan sitä tulee tehty ehkä joka neljäs tai joka viides vuosi aina tulee joku tuommoinen, että et mulla on ehkä sen tarve, että joka viides vuosi haluaa asettaa jonkun tämmöisen, että nyt mä haluan hiihtää Finlandia hiihdon tai nyt mä haluan niin juosta maratonin. Mutta sitten mä aina sen jälkeen, kun se on ollut ohi, niin sitten mä tavallaan totesin, että okei, tämä ei ole läheskään niin kivaa, että niin ei taas se mun juttu. Mutta toisaalta semmoisia taas, jos ei joukkueurheilu, tavallaan salibändiä mä oon pelannut tavallaan niin selkeästi yli puolet elämästäni jossain joukkueessa. Ja se on siinä taas ei ole koskaan ollut semmoista niin hirveästi tavoitteellisuutta, että aika pienessä pitäen, että siinä vaiheessa kun tavallaan jotain semmoisia, oltiin tyyli ala-asteikäisiä ja kaikki halusivat, että niistä tai pelasin jalkapalloa myös silloin, niin kaikki halusivat niistä leisona tavallaan niin ammattijalkapalloille. Mä muistan, että mulla on niin jotenkin ihan pienessä pitäen selvä, että ei musta tule ammattijalkapalloa, että ei se mua kiinnosta niin paljon. Mutta se on silti ollut se niin osa semmoista, niin se on ollut aina niin kuin, tykännyt vaan sitä tekemisestä. Niin tässä jotenkin huomaa sen myös, että jossakin urheilussa mulla on selkeästi pystyy siihen kilpailuasenteeseen, mutta jossakin on pakko ottaa se tavallaan sen suorittamisasenne, jotta se tulee tehtyä. Nyt kun mentiin näihin omiin urheilukokemuksiin, niin voin kertoa tällaisen konkreettisen esimerkin, jossa sain opetuksen ja yhdellä pienellä hetkellä hallinnonalainen saari muuttui toiseksi saareksi mun elämässä. Ainoa urheilulaji, jossa ei se olisi urheilulaji, liikuntalaji, jossa mä oon hyvä, on vesijuoksu. Mä oon siis ilmiömäisen nopea vesijuoksija ja mulla on ilmeisesti jotenkin erityisen hyvä tekniikka. Tähän on kiinnitetty huomiota uimahallissa ja mä en ole vielä siis tavannut ketään, joka olisi nopeampi vesijuoksija kuin minä. Varmasti sellaisia ihmisiä on, mutta ne ei ole ollut siellä samassa altaassa kuin minä. Ja mä aina ohitan kaikki ihmiset, koska mä oon vaan niin nopea. Ja välillä vaikka mä pysähtyisin, niin mä silti niin kuin livun niiden ohi. Se on ihan hämmästyttävää. Ja oli siellä kuinka sporttisia mimmejä tai miehiä, niin mä aina niin kuin pyrähdän niiden ohi. Ja usein, siis kesällä mieluiten vesijuoksen tietenkin järvessä, koska siellä ei tarvitse ohitella myöskään ihmisiä, kun saa sitten mennä niin kuin omaa rundia siellä. Ja sitten olin eräs kesä Näsijärvessä ja siellä tyytyväisenä omaan vesijuoksutaitoon, niin sitten menin vauhdilla menemään ja sorsa tulee takavasemmalta ja oikein katsoo sille, että siinä sä niin kuin approprioit meikäläisen niin kuin vesietenemistä, koska siis sanotaan aina, että sorsat ui, mutta eihän ne ui, ne vesi juoksee. Ja se varmaan vähän ihmettelee, että mikä tämän naisen metodi on. Ja sitten se vaan sille kuak kuak, ja sitten kauhealla vauhdilla meni ohi. Ja ei ole mitään mahdollisuutta saada sitä sorsaa kiinni, ei minkäänlaista. Ja siinä oli sellainen hieno hetki, että taas meillä oli yhteinen juttu, mutta luonto päihitti meikäläisen, vaikka kuinka Homo sapiens on kehittynyt laji, niin se jää kakkoseksi näissä asioissa muun muassa. Toi oli jännä toi ilo, minkä sä muuten toit esille. Mä oon usein just miettinyt, että miksei siitä puhuta enemmän. Että se voisi olla, me usein sanotaan, että elämän päätarkoitus ei ole olla onnellinen, koska onni on haihtuvaa. Se on ihan totta, että onni on semmoista, että se tulee ja menee, ja usein se tulee just silloin, kun ei sitä odota. Mutta ilo on eri asia, ja musta niin kun se on semmoinen iloisuuden viljeleminen olisi niin kuin musta kannatettava olla iloinen aina, kun on syytä olla iloinen, koska meillä on totta vie usein syytä olla surullisia, niin miksei me olla iloisia silloin, kun siihen on syytä. Ja miksi sitä arvostetaan niin vähän, semmoista iloa, ilakointia, semmoista, että just tämä, että itku pitkästä ilosta. Tämä on jotenkin niin suomalainen sanalasku kuin olleen. Mutta näitä on ihan muillakin kielillä näitä tämmöisiä, jotka on sitä mieltä, että nauraminen on jotenkin semmoista. Mä tiedän, onko siinä jotain ihmeä ajatus, että se on syntiä? Onko se jäänyt juntaantunut meille vaan se, että jos iloitsee, niin siinä on jotakin synnillistä? Ehkä ajatukset on sitten pois jostain olennaisemmasta tai Jumalasta tai muuta. Mä ajattelen, niin, ilo on sellainen asia, että sitä mun mielestä niin kuin pitäisi tavoitella enemmän. Tietenkään se ei voi olla pakotettua, se on ihan selvää, että silloin se ei ole iloa ollenkaan. Ehkä sellainen ilon fasilitoiminen voisi olla yksi elämän tehtävä, että tuottaa, eikä vain itselleen, vaan nimenomaan myös muille niitä ilon tiloja ja ilon mahdollisuuksia. Niin kuin ehkä niille pitäisi, linnuille. Vaikka linnuille tai just niille tanssilattian liepeillä haahuileville tyypeille, jotka ei uskalla mennä sinne. Ehkä pitäisi perustaa ilopuolue tai miettiä, että mitä kaikkea, niin kuin, tai jotenkin, että millä tavalla ilo on kytköksissä tosi moniin sellaisiin niin kuin elämän perusasioihin tai perustarpeisiin. Ehkä se just mietit, miksi se iloa, niin kuin ei se
promotoida enemmän. Ehkä se yksi on, se voi joskus vähän niin kuin se, että se on vähän niin kuin hallitsematonta, siis tavallaan, että se voi olla joskus varsinkin ehkä jotain valtaa pitävä näkökulma, että se on se niin kuin hallitsematon, jos ihmiset kokoontuu kadulle tanssimaan, niin siitä voi seurata tavallaan niin kuin semmoisia niin kuin huonoja juttuja. Mä muistan, kukahan se kirjoittaa, mutta se on semmoinen kirja kuin Dancing on the Streets, jossa mä en muista kirjallinen nimeä nyt, mutta vaan se kuvasi just tavallaan silleen, että Euroopassakin keskellä oli paljon semmoista vaan semmoisia niin kuin, vähän niin kuin karnevalistisia juttuja tavallaan, että kerran niin kuin tiettyä aikaa vuodessa tavallaan kokoonnuttiin niin kuin kylässä tanssimaan kaduille, ja sitten se meni aika semmoista niin kuin ekstaattiseksi se meininki, ja sitten tali on nimenomaan se, mitä niin kuin sitten kirkko alkoi tavallaan niin kuin pelkäämään tätä, koska tapahtui myös muutaman kerran, että sitten se ekstaattinen meininki, sitten siinä yhtäkkiä tajuttiin, että hei, että nyt niin kuin Nyt hyökätäänkin, ja sitten yhtäkkiä se niin ekstaattinen muuttuikin siihen, että hyökättiin jonkin valtaa pitävien palatsiin ja tuhottiin siellä paikat tai muut tämmöistä, niin se oli tavallaan, että siinä tavallaan se ilo näyttäytyi semmoisen, niin kuin, että sitä piti pystyä kontrolloimaan, se piti tavallaan muuttaa semmoisiin niin kuin, tavallaan hyväksyttäviin, tarpeeksi kontrolloituihin muotoihin, jotta tavallaan se ei pääse silleen, niin kuin, että se riemu ei pääse liikaa valloilleen, koska sitten kun se pääsee valloilleen, niin voi tapahtua niin kuin ennakoimattomia asioita, joka sitten tietenkin koskaan niin kuin vallan näkökulmasta ei ole hyvä, jos ihmiset ennakoimattomasti kokoontuu yhteen ja saattaa keksiä siellä jotain spontaania. Ilossa ja naurussahan on aika paljon anarkistista, että se on jollain tavalla, se on, naurukin voi olla kyseenalaistavaa, tyrannithan pelkää kovasti naurua. Että ne mieluummin ne vaikka minkä vihollisen ottaa, mutta ne ei halua tulla naurun alaiseksi, koska se on niin kauheata, että se kyseenalaistaa heidät, että se saattaa olla semmoinen, vaikka se olisi ihan hyvän tahtoista naurua, mutta siinä on kieltämättä tuommoinen. Ehkä just sitä varten se on niin vapauttavaa se ilo ja nauru, kun siinä on jotakin kumouksellista. Joo, niin. Se on jotenkin semmoinen, mutta mä en ymmärrä, miksi tosiaan, niin kuin sä mainitsit, että me Suomessa kirjoitetaan hirveän vähän iloisia kirjoja. Mm. Ehkä siitä on aika vaikea kirjoittaa ilosta. Mä luulen, että se on ilosta ja onnesta on paljon vaikeampi kirjoittaa kuin surusta ja tuskasta ja kärsimyksestä. Ja sitä vaikka ne kirjatkin on täynnä surua, tuskaa ja kärsimystä. Siitä on niin helppo kirjoittaa. Ehkä semmoista surun tunnetta on helpompi kalastella ihmisestä. Joo. Komedian kirjoittaminen on paljon vaikeampaa. Komedian kirjoittaminen on hyvin vaikeaa. Ja vitsien kirjoittaminen on tosi vaikeaa. Mä en ole keksinyt ensimmäistäkään vitsiä koskaan. Että huumori on todella se kaikkein vaikein laji, mitä voi kirjoittaa. Että se on todella vaikeaa. Ehkä, mutta sitä varten se on jollakin tavalla niin kallisarvosta, että sitä pitäisi niin kuin vaalia. Mä en tiedä, että eikö sitä ole semmoinen ihan sitä nauruterapiaa ihmisille, missä niitä nauratetaan niin kuin sillä tavalla ajatellaan, että niillä se on niin kuin parantava vaikutus ja sinne niin kuin stressi lievittyy. Se on vähän niin kuin naurumeditaatiota suorastaan, että siinä niin kuin sillä tavalla ruvetaan. Nauruhan on semmoinen, että se on niin kuin haukotus, että se tarttuu. Että kun jotkut kikattaa jossain, niin yhtäkkiä se alkaa niin kuin mennä, että kaikki rupeaa nauraa ja sitten sitä ei saa millään loppua. Vähän niin kuin haukotukset. Haukotushan on eläimilläkin, että kun ihminen haukottelee, niin eläimet haukottelee. Että se on semmoinen tarttuva refleksi, niin nauruhan on vähän samanlainen. Se tuli vielä, niin kuin tähän teemaan vielä niin kuin toinen itse asiassa kirja, mistä muistan joskus lukenut niin sen nimeltä, se oli niin kuin Shaking Medicine, josta vaan niin kuin, että kun nyt mä olen niin kuin me ollaan länsimaissa viime aikoina poimittu monia tämmöisiä tavan niin itämaisia sun muita traditioita, niin kuin meditaatioita ja joogaa sun muita tavan tänne. Mutta sitten tavan siinä se on niin argumentti aika monen alkuperäiskunnan kanssa, että niitä löytyy tommosia niin kuin rauhoittavia rituaaleja. Sitten löytyy myös niitä niin ekstaattisia rituaaleja, että niin kuin tämä rummutetaan ja sitten vaan jengi lähtee tavan niin ekstaattiseen tanssiin. Ja sitten miettii tavan niin niitä on huomattavasti vähemmän niin kuin uskallettu omaksua tavallaan, että se on niin kuin tämä kirjoittaa sitä mieltä, että taisi ehkä semmoinen seuraava trendi, mikä jossain vaiheessa tulee, että nyt kun me ollaan omaksuttu joogat ja meditaatiot, se on muut tavallaan osaksi tämmöistä modernia länsimaista elämäntapaa, niin kohta me aletaan ottaa myös niin kuin semmoisia enemmän mukaan. Ja tietenkin joku, vaikka joku teknokulttuuri voi olla, että se, on niin kuin se edustaa vähän niin kuin enemmän taas sen tyyppistä, että siellä taas on niin kuin se rytmimusiikki, jonka seurauksena ihmiset pääsee semmoisiin tiettyihin tiloihin ihan vaan siitä niin kuin musiikin voimalla. Tai joidenkin muiden aineiden voimalla. No, siihen liittyy myös sitten niin erilaisia muitakin. Se on aika tietyllä tavalla aika metkaa noin niin kuin Intian tutkijan näkökulmasta se, että meillä on otettu jooga ja meditaatio semmoisena self-help-juttuina, koska siellä se on varattu nimenomaan hengen ja ruumiin jalostamiseen semmoiseen, että se on todella vakava se tarkoitus siinä takana, että se ei ole mikään semmoinen, että nyt vaan oikaistaan selkää ja muuta, vaikka sitä kyllä sitä voi käyttää semmoisena, ei siinä mitään, ja intialaisetkin käyttää sitä jumppana joogaa, mutta toisaalta se meditaation tarkoitus on aina niin kuin jollakin tavalla saada semmoinen transkendenttiin yhteys, ja sitten jos meille joku sanoo, että meditoin saadakseni yhteyden transkendenttiin, niin sitä pidetään vähän niin kuin kahjuna. Että jotenkin niin kuin se ei ole, että on helpompi sanoa, että meditoin, jotta rentoutuisin, että meillä on vähän transkendentin pelkoonkin siinä, että ei nyt sinne ainakaan, jos minne, että
että ei, ei kiitos. Mutta se jotenkin se on vähän outoa, koska sanotaan jollekin intialaisille filosofeille tai muille se on päämäärä, se on elämän tarkoitus, se on, siinä on elämän merkitys, että sä meditoit niin, että susta sä puhdistut, että sun henkes niin kuin puhdistuu ja sieltä katoaa kaikki se semmoinen kuona, mikä tähän maailmaan liittyy. Ja meillähän on aika paljon kuonaa, varsinkin nykymaailmassa, että se totta vie kaipaa munkin aivot puhdistumista siitä, mitä mä niin kuin somessa kohtaan tai muualla niin kuin, että se on niin kuin ihan eri tarkoitukseen tarkoitettu. Ja musta se on jollakin tavalla oireellista, että länsimaissa kaikki niin kuin tuotteistetaan ja sitten tehdään semmoisia kivoja paketteja sitten niin kuin, jota voi niin kuin myydä ihmisille. Ei Intiassa, niin kuin, no kyllähän sielläkin myydään joogakursseja ja muutakin, mutta se ei oikeastaan ole semmoinen myyntituote. Sinällänsä. Yksi toinen asia, niin teema, mitä haluaisin tarttua vähän, niin kuin, että Silvia mainitsi alussa tavallaan, että yksi niin kuin, että elämän tarkoitus niin kuin, sehän on tavallaan niin lisääntyminen. Niin mä ehkä tavallaan sieltä olen miettinyt sitä, että jos miettii tässä niin kuin evoluution näkökulmasta, niin mun mielestä niin evoluutio ei lopulta niin kuin, mitään tarkoitusta luo elämälle. Että se on tietyllä tavalla ehkä semmoinen, niin että se evoluutio, jos lähdetään niin evoluutiosta liikkeelle, niin totta kai evoluutio luo ihmisessä tietyn kaltaisen olennolle, on tietyn tyyppisiä tavallaan taipumuksia, koska tietyn ne taipumukset on sitten ollut semmoisia, jotka on sitten johtanut siihen, että siellä tietty laji on paremmin pärjännyt kuin toisenlaiset taipumukset. Mutta sitten tavallaan että ehkä sille, vähän niin kuin vertauskuvana, että jos miettii jotain jokea ja sitten joki virtaa alaspäin, niin onko sen joen tarkoitus virrata alaspäin? Niin mun mielestä se välttämättä ei joen tarkoitus on virrata alaspäin, se vaan on, että jokainen ne vesimolekyylit siellä painovoimasta johtuen tavallaan niin kuin menee tiettyyn suuntaan. Et kun se joki on tälleen, niin, se, niin kuin, ne painovoiman johtuen ne menee tiettyyn suuntaan. Mutta se joen niin kuin virtaaminen on vaan niin kuin, tavallaan semmoinen niin tietynlaisten luonnonlakien seuraus ilman mitään, että sillä olisi mitään tarkoitusta, että joki ei pyri mihinkään. Niin mun mielestä se on vähän saman tavalla tietyllä tavalla, että se evoluutio tuottaa sellaisia tiettyjä taipumuksia, tuottaa tietyllä tyyppisiä olentoja, kun se tietyllä tyyppiset olennot tuppaa sitten tavallaan niin kuin selviämään pitkässä juoksussa, mutta se ei tavallaan tuo sille elämään mitään sellaista niin kuin tarkoitusta, vaan sitten se on vaan, että meillä on tiettyjä evoluutiosta johtuen, meillä on tiettyjä taipumuksia ja tiettyjä viettejä, jotka ohjaa meitä tietynlaiseen käytökseen, mutta semmoinen niin kuin Keith Stanovich-niminen tämmöinen niin kuin kognitiivinen, mikä hän tutkija nyt olikaan, mutta niin silloin semmoinen kirja kuin Robots Rebellion, jossa tavallaan se niin kuin ehkä puhuu siitä, että lopulta niin kuin ihmisen kyky tämmöiseen niin kuin tietoiseen ajatteluun on se, joka meidät vapauttaa siitä semmoista niin kuin viettiperäisestä elämästä, että tavallaan jos me katsotaan jotain hyvin niin kuin simppeliä eläintä, sanotaan jotain niin kuin amebaa tai muuta, niin todennäköisesti pystyy aika hyvin sen, niin kuin, sen käytös päättelemään niistä sen niin kuin, aika hyvin aika simppeleistä vieteistä. Siinä on tietty juttu, se vähän johonkin ympäristön pH-arvoon reagoi ja menee sen takia tiettyyn suuntaan eikä toiseen suuntaan. Mutta ihminen, koska meillä on se kyky sellaiseen tietoiseen ajatteluun, niin se tietyllä tavalla vapauttaa meitä lopulta siitä, että meidän ei ole enää tarvetta toteuttaa mitään semmoista evoluution tarjoamia viettejä, vaan pystytään itse valitsemaan se, että mihin suuntaan me omaa elämää viedään, jonka takia sitten yhtäkkiä meille tavallaan se tarkoituskysymys muuttuukin semmoisen, että me voidaan ehkä loppujen lopuksi vaan niin kuin itse päättää se, että mihin suuntaan me halutaan, tai mihin tarkoitukseen me halutaan se oma elämämme dedikoida. Niin voidaan tai joudutaan varmaan näkökulmasta niin, riippuen. Niin siis joudutaan yleensä, joo. Kun kaikkea nyt ei voi tehdä. Me emme voi pelastaa maailmaa tässä, niin kuin, hups. Mutta jotakin voi tehdä. Mä itse kyllä jollain tavalla arvostan semmoista, että ihminen tekee sitä, mitä se parhaiten tekee, niin mahdollisimman hyvin. Mä itse olen kauhean huono tekemään mitään tämmöisiä. No, mä niin kuin toimin järjestötyössä aika paljon ja mä katson, että se on se mun, minkä mä pistän niin kuin tavallaan kirjailijakollegoja ja kulttuuria muun eteen, niin mä huhkin siellä sitten tavallaan semmoista kollektiivista hommaa ja mä katson, että mä maksan siinä sitten takaisin jotakin, mutta mä sitten kirjoittaminen on se, mitä kun mä osaan sitä parhaiten, niin mulla on semmoinen tunne, että mun täytyy tehdä sitä, koska se on se, mitä mä osaisin tehdä muita asioita aika huonosti, niin just se ajatus, että mä olisin tuolla jakelemassa jotain ruokaa jollekin, niin mä olisin siinä varmaan aika huono. Kyllä mä voisin tietysti, jos joku kertoisi mulle, miten se tehdään, niin mä voisin sitäkin tehdä, mutta sitten se olisi poissa sitä kirjoittamiselta, jota mä osaan, jolle mä hankin leipäni niin sitten toisaalta, niin se on aina ongelma. Mulla oli nuorena semmoinen hirveä, niin kuin tämä Hanna Haarentin kirja, missä se puhuu vita aktiivasta ja vita kontemplatiivasta, kun mä olin niin kallellaan sinne vita-kontemplatiivaan, ja mä olin jotenkin halveksin suunnattomasti tätä vita-aktiivaa, ja mä katsoin jotenkin, että se on niitä semmoisia plebejä varten, jotka niin kuin ei osaa ajatella, ja nyt mä oon kääntynyt ihan niin kuin toisin päin kyllä siinä, mä katsoin, että niiden täytyy olla jollakin tavalla tasapainossa, se on kokonainen elämä, merkityksellinen elämä, jos sulla on sekä se aktiivinen elämä että kontemplatiivinen elämä. Että se on aika jännä kysymys, mitä usein joutuu kohtaa, että kumman niistä valitsee.
Toivallisesti kummatkin. Tässä mä nyt tapata muuten keskustella niin yleisönkin kysymyksiä, jos on jotain kysymyksiä, niin siellä on, joo, mikrofoni on siellä ja voi nostaa kättä pystyyn, niin voi halutessaan kysyä tai kommentoida jotain. Voisin tässä välissä ehkä tuosta Virpin ajatuksesta vielä sitä jatkaa, että se on mun mielestä hyvä ja kaunis ajatus tavalla, että ihminen jalostaa omia niin kuin vahvuuksiaan ja omia lahjojaan niin kuin työstää niitä elämässä ja pyrkii niiden kautta niin kuin tekemään elämästä merkityksellistä sekä itselleen että muille. Siinä on vähän se vaara, ja se on mun mielestä myös nykykulttuurin todellisuutta, että me nähdään sit vaan niin kuin tietynlaiset lahjat jalostamisen arvoisina. Jotenkin se, että mitä niin kuin nykykulttuurissa arvostetaan, millaisia töitä esimerkiksi arvostetaan. Musta tuntuu, että monet ihmiset, jotka on todella hyviä omassa työssään, eivät saa arvostusta, koska se työ ei ole meidän näkökulmasta sellaista arvostettavaa. Niin, tai joka vaikka nyt sopii, joo, vaikka sinne siellä Instagramissa esiteltäväksi, niin, tai josta saa paljon rahaa, tai jossa ollaan mekko päällä jossain pariisilaisessa luksushotellissa esimerkiksi. Joo, se on ihan totta. Se on kumma, kun kaikkien mielestä sairaanhoitajat tekee kauhean arvokasta työtä, mutta mitenkään niiden palkkoja ei saada yhtään sen ylemmäksi koskaan. Tai niille parempia työoloja. Miten se on niin mahdoton, vaikka kaikki arvostavat niitä niin paljon. Näin, että meillä on tommosia omituisia kontradiktioita meidän kulttuurissa, että me esimerkiksi taidetta ja kulttuuria arvostetaan paljon, mutta siitä voi leikata huolettomasti puolet pois, ja sitten se on luksusta sitten yhtäkkiä. Että jotenkin se semmoinen, että meillä puheissa on paljon semmoisia asioita, mitä me arvostetaan, mutta ei me todellisuudessa niitä arvosteta sitten. Ja usein se ehkä voi olla myös jopa, että jos työ on erityisen merkityksellistä, niin saattaa just tarkoittaa, että tämmöisten ihmisten niin siitä on helpompi leikata, koska tavallaan ne ei välttämättä kapinoi. Muista, oli sen yksi, ja niin sen artikkelin, jos katsottiin tämmöisiä jenkkitämisiä, mikä näyttää eläintarhan niin eläinten hoitajia. Ja sitten ne on usein tavallaan, että kaupungissa on yksi ainoa eläintarha, ja niin tavallaan, eikä niitä työpaikkoja hirveästi ole, niin sitten siinä tavallaan kuvattiin just sitä, kuinka niiden työolosuhteet sitten huononettiin, ja sitten aina tavallaan niin vähän kapinoi, mutta sitten ne kuitenkin suostui niihin, koska tavallaan niin kuin, tuli niin tavallaan, se oli niin vahvasti niiden se oma juttu, noin niin tämä oli se juttu, mitä ne haluaa tehdä, joten sitten niin tavallaan ne suostui niihin huonompiin työolosuhteisiin, kun taas joku semmoinen, joka suhtautuisi työhönsä huomattavasti niin instrumentaalisemmin, olisi jo kauan sitten jo sanonut, että hei, tämä ei käy, että mä lähden sitten jonkin toiselle alalle. Että tietyllä tavalla, että se merkityksellisyys on ehkä tässä mielessä vähän semmoinen niin riski myös välillä. Niin sen, niin joo, koska eihän kenenkään ole pakko olla kirjailija. Mulle on sanottu niin monta kertaa, että voitaisiin tehdä jotain muuta. Ja älä siinä inise, että sä oot etuoikeutettu kuitenkin. Mutta jotenkin se on vähän tämmöinen dilemma kuitenkin, koska Suomella pitää olla kirjallisuus, jolloin meillä pitää olla kirjailijoita, niin kuin meillä pitää olla tiede ja tutkijoita. Että se on vähän hankala sanoa niille tutkijoille, jotka ei saa apurahoja, että hankikaa toinen työ. Kohta meillä ei ole tutkijoita sitten ollenkaan, jos kaikki hankkii toisen työn. Että se jollain tavalla on vähän huono asia, mutta mulla ei ole itsenäkään siihen mitään kauhean hyvää ratkaisua. Mutta me mentiin nyt vähän kauas niistä aiheista. Kysymys. Joo, täältä chatin kautta tämmöinen kommentti, ei varsinainen kysymys, mutta liittyen tuohon iloon. Leikkimielisyyttä ja iloa on peräänkuulutettu jo kauan, mutta se alkaa jo kumista tyhjyyttään. Leikkimielinen asenne oppimiseen tehostaa tiedon perillemenoa ja nauraminen tekee hyvää, mutta ei tyhjän nauraminen. Sellaiset TV-ohjelmat ja hupailut, joissa pilkataan ja kilpaillaan ja naurataan banaaninkuoreen liukastuneelle, ovat olleet kaupallisten TV:n valtavirta jo pitkään. Leikkimieltä niissä yritetään puoliväkisin saada aikaan, mutta ne jättävät katsojan mielen tyhjäksi. Mutta syvä ilo on jotain muuta. Se kumpuaa syvemmältä ja siihen iloon haluaa liittää mukaan paitsi itsensä ja läheisensä, myös oman ja kansakuntansa elinpiirin, ja sen haluaa ulottuvan myös rajojemme ulkopuolelle. Herkkien ihmisten on vaikea löytää iloa, kun maailma ympärillä voi huonosti. Ihan totta. Joo, voisi tuohon sanoa, että jos ilo perustuu muille nauramiseen, niin silloinhan se ei ole iloa, vaan vahingon iloa. Se on eri asia. Joo, se on vähän eri asia kuin huumori, se, että nauretaan ilkeästi jollekin tai pilkataan jotakin. Tietysti on sellaisia tilanteita, missä jotkut ansaitsee pilkkaa, jos on tarpeeksi korkealla se ihminen, jota pilkkaa, niin se välttämättä se on semmoinen, mutta sitten semmoinen, just se semmoinen syvä ilo, niin sehän on tosiaan jotakin muuta kuin semmoisia niin kuin TV:n näitä tämmöisiä nauratusohjelmia.
missä niin kuin nauretaan ja pilkataan esimerkiksi toisille kilpailijoille, jotka on jossain tämmöisessä ihmeellisessä kisassa mukana. Mm. Se ei ole kivaa, ja se on niin kuin tietyllä tavalla huono antaa semmoista esimerkkiäkin edes, että se olisi millään tavalla viihdettä tämmöinen konsepti. No toi on tietysti hankala eettinen kysymys, että saako iloita, jos ympärillä on kärsimystä? Niin, se on kysymys. Ja siis tietenkin nyt, että jos se kärsimys on välittömässä läheisyydessä, niin se iloitseminen on tietenkin siinä tilanteessa kohtuutonta, eikä varmaan silloin voikaan iloita, mutta ehkä ilo on kuitenkin sellainen varanto, joka ei niin kuin tyhjene. Ja tavallaan se, että se ei ole tavallaan niin kuin keneltäkään pois, jos joku iloitsee. Mikä ei tietenkään tarkoita sitä, että voi niin kuin välttää ihmisenä vastuuta jonkun toisen ihmisen kärsimyksestä, jos siihen on mahdollista puuttua niin kuin sillä verukkeella, että keskityn nyt tässä iloitsemiseen. Se on nyt minun elämässäni merkityksellistä. Niin, ehkä siinäkin just varmaan se balanssi jollain tavalla, että se, että jos sä nyt vaan iloitset ja ignoraat kaiken sen kärsimyksen ympärille, niin se ei hyvä, mutta sitten tietyllä tavalla, jos sä oot niin kuin kuitenkin pyrit jotain tekemään sen kärsimyksen eteen tai huomioit jotenkin, niin sitten totta kai silloinkin tarvitaan välillä niitä ilon hetkiä. Ja kyllä usein tavallaan tuntuu, että semmoiset hyvinkin rankat ammatit, mitä jotkut on jo, semmoiset ammatit, joissa ihmiset joutuu tekemisiin vaikka jatkuvasti kuoleman kanssa, niin kyllä niiltä sitten tavallaan, ne ei hirveästi varmaan ulospäin sitä kerro, mutta vaan joskus niitä on haastateltu, niin sanoo, että siellä siihen kuuluu aika semmoinen aika rankka semmoinen musta huumori, kuuluu osaksi sitä hommaa, koska tavallaan se on yksi semmoinen vähän tapa selvitä siitä hyvinkin synkästä arjesta, tai siitä, että se joudut jatkuvasti kohtaamaan hyvinkin synkkiä asioita, niin sitten siellä tavallaan, ei välttämättä siinä vaiheessa, kun omaiset on paikalla, mutta sitten kun tavallaan omaiset ei ole paikalla, niin voidaan vähän heittää semmoista aika rankkaakin mustaa huumoria, koska se on sellainen tapa sitten itse käsitellä sitä asiaa. Onko yleisössä mitään kysymyksiä? Tuolta tulee mikrofoni. Kiitos hyvästä keskustelusta. Semmoista olisin halunnut vielä kysyt, mitä mieltä olette siitä, että mikä tämän ihmislajin tarkoitus on? Ollaanko me luomakunnan kruunu? Onko meillä vastuuta? Luonnon kannaltahan me ollaan onnettomuus, jos katsoo, mitä me ollaan saatu aikaan. Mutta toisaalta sitten, kun ihminen voisi olla niin paljon jotakin muuta, niin siltä kannalta meissä on potentiaalia olla ihan hyviä. Mutta ainoa vaan, että meidän täytyisi toteuttaa jotenkin se potentiaali. Mutta tällä hetkellä näyttää ikävä kyllä siltä, että mä en usko, että me kyetään tuhoamaan luontoa, mutta me kyetään kyllä tuhoamaan itsemme ihan mainiosti, tai oma elinympäristömme niin, että ihmiset ei siinä elä. Ja se on vähän surullinen asia, kun ajattelee, että me ollaan olevinaan luomakunnan kruunu, jolloin suurimmat aivot ja tämmöinen hieno kulttuuri ja kapasiteetti ajatella, niin se tuntuu jollain tavalla ironiselta, että me ei ole annettu mahdollisuudet tehdä toisin, niin emme sitä sitten käytä kuitenkaan. Niin, mä ajattelen ehkä, tai ajattelen samalla tavalla, ja niin, tavallaan ihminen, tietysti mä ajatellaan oman lajimme näkökulmasta, että me ollaan erityisiä, mä en tiedä osaako muut eläimet ajatella omaa erityisyyttään, mutta sitten toisaalta niin kun se, mitä eläimistä nykyään tiedetään, ja niistä tiedetään tutkimuksen myötä koko ajan enemmän, niin on myös opettanut meille sen, että me monissa asioissa ei ollakaan niin kuin laisinkaan ainutlaatuisia. Et just mainitsin, että sorsat on meitä parempia vesijuoksijoita. Ja toisaalta myös siis sellaiset asiat, mitä me ollaan ajateltu niin kuin inhimillisinä kykyinä, niin on osoitettu, että monet eläimet on niissäkin itse asiassa, jos ei ihan samalla tasolla, niin hyvinkin lähellä. Esimerkiksi siis puluille on pystytty opettamaan, että ne osaa erottaa niin kuin impressionismin ja kubismin toisistaan. Ja ne osaa jopa erottaa niin kuin hyvän impressionismin huonosta impressionismista. Ne osaa niin kuin sanoa, ne on ihan yhtä hyviä taidekriitikoita kuin, niin kuin koulutetut taidekriitikko-ihmiset ovat. Ja esimerkiksi jotkut lavastajalinnut, kun ne tekee niitä sellaisia värisysteemejä maahan, keräilee kaikkia niin kuin roskia, joista ne luo sellaisen niin kuin näyttämön, jossa ne sitten pörhistelee naaraille, niin ne osaa siis luoda pakotetun perspektiivin, joka on asia, jota moni niin kuin kuvataidekoulussa opiskelevakaan ei osaa. Eli tosi monet jutut, mistä me ajatellaan, että me ollaan tosi ainutlaatuisia, me ei itse asiassa olla, että me ollaan ihan samalla tavalla, ne on niin kuin eläimellisiä taitoja, mitä niillä eläimilläkin on. Ja me ehkä tarvittaisiin enemmänkin mun mielestä sellaista ajattelua, että ihminen on yksi laji muiden joukossa,
eikä se tavallaan tarkoita sitä, että meidän täytyy kieltää meidän oma erityislaatuisuus. Kissatkin on erityislaatuisia omassa kissuudessaan esimerkiksi. Joo, se on ihan terveellinen ajatus toi, että puhumatta kun ajattelin jo linnut ja kun me puhutaan kanoista, pidetään kanoja tyhminä. Ja kun mä oon katsellut kanoja, näillä joilla on kanoja kotona tai tämmöisiä rescue-kanoja, niin ne on jokainen oma yksilönsä ja hyvin persoonallisia erilaisia. Ja mun lapsellani oli kesyrotti ja ne oli kaikki erilaisia persoonallisuuksia. Ja kun nimenomaan niillä oli persoonat, niin ne ajatteli hyvin paljon. Sitten kun mennään vielä tuollaisiin valaisiin ja tämmöisiin, joiden kieltä me ei vaan ymmärretä, mutta joilla on ilmeisesti todella isot aivot ja kyky ajatella hyvin mutkikkaita ajatuksia, niin ainoa, kun meillä ei ole sitä yhteistä kieltä, niin me ei tiedetä, mitä ne ajattelee. Ja sen pitäisi pistää meidät vähän niin kuin nöyrtymään sen edessä, että miten erikoislaatuisia me ollaan. Mutta mä katson vaan, että kun ihminen pystyy tällä teknologiallaan terrorisoimaan maapalloa niin paljon, niin kyllä sinne vastuutakin pitäisi sitten tuntea, että me pystytään olemaan niin tuhoisia. Että mä en usko, että mikään muu eläinlaji pystyy olemaan ihan niin tuhoisa kuin ihminen. Että siinä ihminen on todella hyvä, mikä on musta jollakin tavalla traagista ja kauheata. Niin, ehkä se on vähän tämä, että onko se Spider-Man, joka aikanaan tuli, että with great power comes great responsibility, niin ehkä tämä vähän koskee ihmiskuntaan kanssa, että nyt me ollaan ehkä tultu siihen pisteeseen, että muutama sata vuotta sitten meillä oli vielä aika paljon vähemmän tavalla vaikutuskykyä vaikuttaa maailmaan, mutta nyt ehkä ihan ihmismäärä on lisääntynyt niin paljon, ja toisaalta meidän teknologinen kapasiteetti on lisääntynyt niin paljon, että yhtäkkiä meillä on tavallaan mahdollisuus tuhota tämä planeetta. Aika valtava sukupuuttoaalto. Sukupuuttoaalto, jota ihminen on jo nyt aika paljon aiheuttanut. Et siinä mielessä tavallaan ehkä tämä on aika semmoinen vähän niin kuin ihmiskunnan kohtalohetki, että nyt kun meillä on tavallaan se kyky, niin meidän pitäisi jollain tavalla onnistua valjastamaan se semmoiseen, että me ei tehdä niitä vääriä valintoja, mutta tietenkin semmoinen, kun meitä on niin paljon, niin tavallaan se, että se löytyy se kollektiivinen yhteinen näkökulma, niin se on aika haastavaa. Tämä varmaan on jollain tavalla olla aika semmoisessa ihmiskunnan kohtalohetkellä tällä hetkellä tässä, että onnistuisi me löytämään sen tapa olla silleen balanssissa täällä. Niin, joskus jos mä oon oikein sellaisella kyynisellä tuulella ja mä ajattelen, että me ei selviydytä tästä sotkusta niin kuin ihmiskuntana, mikä me ollaan onnistuttu luomaan. Me ei pystytä estämään lajikatoa, me ei pystytä tekemään mitään ilmastokriisille, mikä välillä näyttää ihan todennäköiseltä. Aina en ajattele näin, joskus olen optimistisempi, mutta silloin kun olen pessimistisellä päällä, niin sitten mä tavallaan ajattelen, että mua lohduttaa se ajatus tosi paljon, kun mä ajattelen, että ihminen ei ole ainutlaatuinen muiden eläinten joukossa. Et se, mitä tapahtuu, on, että ihminen tuhoaa omat elinolosuhteensa tällä planeetalla, mutta tätä planeettaa se ei onnistu tuhoamaan. Ja tänne jää muita lajeja, tänne syntyy uusia lajeja, tulee uusia kasveja, tulee uusia eläimiä, jotka elävät toisenlaista elämää ja varmaan monesta näkökulmasta parempaa elämää kuin mihin me ollaan pystytty. Se on aika opettavaista, kun katselin jotain ohjelmaa sitä Chernobylin lähistöllä olevasta eläinkunnasta, että ihmiset ei voi siellä elää, mutta ne eläimet voi varsin hyvin siellä, kun siellä ei ole ihmisiä. Kyllä, radioaktiivisia, mutta ne voi oikein hyvin, koska niillä ne elämän syklit on niin lyhyet, että se radioaktiivisuus ei niin kuin pysty niitä niin kauheasti haittaamaan. En tiedä, mitä mutaatioita se niissä aiheuttaa, mutta toisaalta ne on, saa olla ihmiseltä rauhassa, ja se on jollain tavalla, se populaatio siellä on just sen näköinen, että se on se melkein se ainoa paikka varmaan, missä ne saa olla rauhassa ihmiseltä. Onko tämä toinen kysymys? Niin, täällä oli yksi kysymys, jos se mikrofoni pyörii. Se on siinä ihan justi. Kun lapsi kysyy, mitä tarkoittaa elämä, miten siihen voisi vastata? Hän on kuullut tämän sanan ja ihmettelee ja tulee kysymään, että mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että elämä, mitä se on? Riippuu varmaan, että kysyykö sitä papilta vai biologilta vai niin, kirjailijalta vai keneltä. Se riippuu, joo. Niin. No, se on varmaan jotain kuoleman poissaoloa. Joo, se on niin kuin sellaista, että on niin kuin, miten mä sanoisin, soluhengitystä tapahtuvaa. Niin. No ei niin todellakaan, mutta jotenkin se, että joku, jolla on oma niin kuin semmoinen olemus ja se pystyy tekemään asioita ja se niin kuin syö, hengittää jollakin tavalla ja sitten liikkuu jollakin tavalla, mutta kai kasvithan ei nyt liiku.
mun kasvitieteilijä ystävä. Liikkuuhan kasvit. No kyllä, niin jotkut ne liikkuu. Valon perässä, ihan niin kuin auringonpalvojat. Joo, ne saattaa liikkua, mutta ne ei niin kuin juokse ympäriinsä. Mun yksi kasvitieteilijä ystäväni sanoi, että hän valitsi kasvit just sitä varten, että ne ei juokse pakoon. Kun hän yritti eläimiä tutkia, niin ne kaikki niin kuin pakeni häntä, niin hän jotenkin tutki, että noi ainakin pysyy siinä, niin hän valitsi kasvitieteen sitä varten. Pitää laittaa tuo kysymys sinne Hesarin lasten tiedepalstalle. Joo, pitäisi laittaa. Siinä on aina hyviä vastauksia. Joo, se kuulostaa niin sellaisesta lasten tiedekysymykseltä. Kyllä. Ne on ihan ihania muuten, ne lasten tiedekysymykset. Mun tyttäreni on aina uneksinut, että hän saa vastata siellä. Hän on ainoa vaan, että hän on matemaattisen logiikan asiantuntija, niin se harvemmin tulee tästä alasta lapsilta kysymyksiä. Mä itse asiassa hiljattain pääsin vastaamaan ihan alle vuosi sitten mun mielestä yhteen tämmöiseen kysymykseen, mutta tähän elämäkysymykseen mulle nyt. Se on yllättävän hankala, kyllä tälleen, varmasti se, nyt jos kaivaisi jonkun lähteen, niin sieltä varmasti löytyisi joku hyvä määritelmä, mutta kai se jotenkin liittyy just siihen tietynlaiseen kokonaisuuteen, joka jollain tavalla pyrkii menemään jollain tavalla eteenpäin. Niin kuin jotain sellaista tietynlaista, että siinä on joku suunta, mihin se on menossa, joku mihin se pyrkii. Että kyllähän se varmaan jollain tavalla se elämä liittyy siihen, että sillä kokonaisuudella on joku suunta. Mm. Mutta kyllähän sulta voisi ottaa se, että se on se joku, joka lisääntyy. Mm. Elämä on sitä, joka lisääntyy, lisää itseään, joka kasvaa itsestään. Mutta sillä tavalla se on, se on hankala kysymys. No, tämä ei tietenkään ole siis sellainen vastaus, mitä lapsille voi antaa, mutta jos ajatellaan vaikka ihmistä, joka on kuollut syöpään, niin ihminen on silloin kuollut, hän ei enää mene eteenpäin, eikä tuota elämää, eikä kasva, mutta ne syöpäsolut saattaa jatkaa kasvuaan vielä sen niin, jälkeen, kun ihminen on kuollut. Eli siinä tavallaan siinä on ikään kuin toisenlainen elämä, joka kasvaa, joka on elämä, joka tuottaa kuolemaa. Se on monimutkainen ja jotenkin aika hankala. Elämähän on myöskin hyvin monimuotoista, ja sitä on sellaisissa paikoissa, missä ei sitä uskoisi olevan, ja sitä on sellaista, että jotkut näyttää ihan kuolleita, saattaa olla syväjäädytettynä tai kuolleena niin kuin iät ajat ja sitten ne yhtäkkiä pong, ne onkin elossa. Että se on niin erikoinen asia se elämä, että sitä ei voi kyllä ihan lapselle noin selittää. Mutta ei lapsille nyt tarvitse varmaan kaikkia elämänmuotoja selittää, voi vaan niin kuin keksiä jotakin vähän helpompaa ehkä. En mä tiedä, siitä on vähän aikaa, kun mulla on ollut lapsia, niin mä en niin kuin osaa oikein. Silloin ne kysyy kyllä ihan kaikki just tommosia, että kauheita lapset tutkijat. Onko vielä jotain kysymystä, haluat tässä? Odotetaan vielä yksi kysymys. Tämän illan peruskysymys, tämä elämän tarkoitus. Oikeastaan te väistitte sen siihen vastaamasta, että on tärkeää se, että tuntee elämänsä merkitykselliseksi. Joskus kun me ihmiset koemme tuskaa siitä, että me emme ymmärrä, mikä meidän elämän tarkoitus on, niin johtuuko tämä tuska meidän uskonnollisesta kasvatuksesta ja yleensä niin kuin siitä, että meillä on semmoinen käsitys, on varmaan ollut muinaisillakin heimoilla. Me ikään kuin tämä elämä on valmistautumista johonkin toiseen ja miten me elämme tämän elämän, niin sillä on merkitystä sille, miten meidän tämä seuraava elämänvaihe, minkälaiseksi se muodostuu. Niin mä en tiedä, onko se ennemminkin niin päin, että kun on maallistunut ihminen, niin ei saa sen uskonnon kautta sitä elämän tarkoitusta, niin että sitten se pitää jotenkin määritellä itse. Ja tässä on nyt eri keinoin sitä sitten määritelty tai yritetty antaa ehkä ehdotuksia siihen, että miten se voisi olla. Joku Kari Enqvist on sanonut, että hänelle riittää se, että hän niin kuin katselee avaruutta ja näkee siellä säännönmukaisuuksia. Ja se on sitten semmoinen, että hän saa uskomaan hänet siihen, että hän tarvitse mitään jumalia siihen, että hän vaan katselee sitä. Mutta se on aika hankalaa, että esimerkiksi Intiassakin, kun on niitä uskonnollisia systeemejä, niin siellä on eri systeemit, niin kuin filosofiset systeemit, filosofeille, jotka voi olla ateistisia systeemejä, siis semmoisia, missä ei oleteta jumalia eikä mitään jumaluksia eikä edes muuta. Ja sitten tavalliselle kansalle on se systeemi, missä on ne jumalat, koska tavallinen kansa jotenkin haluaa ne jumalat. Et se on vähän niin kuin semmoinen populaarimuoto sitä filosofiaa, että usein muutakin kysytään, miten se voi olla mahdollista, että siellä on yhtä aikaa tämmöisiä uskomuksia, jotka ei sovi yhteen, niin se on vaan se, että ne on eri ihmisille, ne näkee ne eri asiat, että esimerkiksi Vedanta, joka on semmoinen intialaisen filosofian hyvin
kehittynyt muoto, niin sen ateistinen muoto on semmoinen, että siinä ei oleteta mitään jumalia, tai jos on niitä, niin ne on alisteisia kaikille muille systeemille. Siinä on vaan ikään kuin semmoinen maailman sielu, semmoinen brahma, minkä osia me kaikki ollaan. Ja heti paikallaan, kun me tajutaan, että me ollaan sen osia, niin me sulaudutaan siihen. Ja, mutta se tajuaminen onkin tosi vaikeaa, se ei tarkoita vain, että ymmärtää sen, vaan se täytyy niin kuin jollain tavalla sisäistää se tieto. Niin se on, niin kuin, se on niin kuin sellainen, mutta sitten tämän teistinen muoto on sitten semmoinen, että uskotaan, että se Brahman on niin kuin Jumala, että se on oikeastaan Jumala, mitä me pidetään semmoisena maailman sieluna, ja sillä on persoonalliset muodot ja kaikkea semmoista, mutta se on se aika vaikea, niin kuin tämmöiset ateistiset systeemit on hiukan vaikeita, ne varaan on vaikeampi rakentaa tämmöisiä tieteellisiä maailmankatsomuksia, mutta kyllähän nykyisin mitä on ihan rakennettu, ja monelle ihmiselle varmaan riittää se, että maailma on looginen systeemi, ja ne uskoo tavallaan, että kyllähän Spinozakin katsoo, että luonto on yhtä kuin Jumala, että Jumala on luonto, ja luonto on Jumala, että hän ei uskonut mihinkään sellaiseen persoonalliseen Jumalaan, vaan uskoo, että Jumala ilmenee luonnossa, ja me ollaan sen osa, joten mekin ollaan tavallaan Jumalan osa, ja se on aika lailla intialaista ajattelua, että ja hän katsoo, että sitten kun ihminen ymmärtää tämän, ja myöskin sen, että se on pohjimmiltaan mysteeri. Spinoza sanoi, että se on pohjimmiltaan mysteeri, että me ei tajuta sitä, miksi näin on. Mutta se täytyy hyväksyä, että se on mysteeri. Ei meidän pidä ruveta sitä selvittämään. Meidän pitää vaan ajatella, että näin se vaan on. Ja hän oli sentään aika subtiili filosofi, niin mä jotenkin allekirjoitan ton, että en mä rupeisi niin kuin postuloimaan mitään erityisiä juttuja sinne. Mutta mä vaan voisin uskoa, että voi olla. Vähän niin kuin toi hymni, mitä mä kirjoitin siinä, että ehkä hänkään ei tiedä, mutta ehkä hän tietää. Tai ehkä siellä on joku, mutta emme me voi tietää. Vähän niin kuin valaan ajattelu. Että varmaan valaat ajattelee syvällisesti, mutta me ei voida tietää. Että valaat on vähän niin kuin jumalia, että emme voi tietää. Mutta ehkä näissä kysymyksissä on jollain tavalla se, jos se ei nyt elämän tarkoitus, niin ainakin se elämän merkitys, että tavallaan on... Elämä on mielekästä niin kauan, kun meillä on niin kuin monia kysymyksiä, joihin meillä on kiinnostus löytää vastaus, ja me voidaan tavallaan niitä kysymyksiä ratkoa ja voidaan niitä vastauksia vaikka kuvitella mielikuvituksessa. Joo, se on juuri se utelias tutkivuus, joka minusta on ainakin mulle tutkijana, niin mulle aina uteliaisuus ja kysymysten esittäminen on ollut oikeastaan tärkeämpiä kuin niiden vastausten saaminen, että niillä kysymyksillä edetään kohti sitä semmoista, mikä on sitten se tärkeä merkityksellinen asia, niin mä luulen, että mun elämäkin on semmoinen koko ajan kysymyksiä, joihin mä vastaan kirjoittamalla yleensä, mutta ihan noin muutenkin, että merkitykselliset kysymykset on välillä tärkeämpiä kuin semmoiset varmat vastaukset, jotka sitten ei oikeastaan ole ehkä varmoja, että ne pysäyttää sen puheen johonkin. Mutta ehkä just me mietin tavat, että kyllä varmaan just, että kyllä ihmisellä on se tavan, tämä meidän kyky tämmöiseen reflektiiviseen ajatteluun, niin se on sellainen siunaus ja kirous, ja sen takia tavan pystytään näitä asioita pohtimaan, toisaalta myös tavan sen takia me herää ne kysymykset siitä, että mitä mun pitäisi tässä elämällä tehdä, että onko mun elämä mitään arvoa, ja mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, ja niin edespäin, ja varmaan sinänsä kaikki tavan niin uskonnot ja maailmankuvat on näihin kysymyksiin pyrkinyt jonkinlaisia vastauksia tarjoamaan niin kuin matkan varrella, ja osittain varmaan myös on vähän sellainen temperamenttikysymys, että jotkut ihmiset tarvitsee ne varmat vastaukset näihin kysymyksiin. Jotkut ihmiset on valmiit niin pitämään sen niin kysymykset vähän niin kuin avoimena ja elämään loppuelämänsä pohtia näitä kysymyksiä. Siinä on varmaan myös aika isoja niin kuin eroja siinä, että joku ei vaan kestä sitä, että tähän ei ole vastausta, joten sitten ne tarttuu johonkin tiettyyn vastaukseen, kun taas toiset ehkä tavan tietenkin varmaan just ajautuu tutkijan uralle tai kirjailijaksi muuta, niin voi olla se, todennäköisimmin ehkä on niin semmoinen se itse kysymyksen pohdinta on se, mistä tämä aika paljon niin ammentaa sitä merkityksestä ilman, että loppujen lopuksi tarvitsee mihinkään lopulliseen vastaukseen päästä. Minusta se on kyllä vähän jännittävä asia, kun sehän on ihan totuus, että alkoholiset ei koskaan parane, ellei ne tule uskoon. Et se on aika jännittävä juttu. Se tiedetään, että se ainoastaan asia absoluuttinen parantuminen tulee sitä kautta melkein, että ne joko tulevat uskoon tai sitten ne jollakin tavalla omaksuvat jonkinnäköisen semmoisen uskomusjärjestelmän, jossa ne käyvät lävitse tiettyjä rituaaleja, jotka ne käy lävitse joka päivä. Niin kun usein on niin kun tässä AA-kerhoissa ne semmoiset tietyt säännöt, mitä ne noudattaa niin kun rituaalinomaisesti, vähän niin kuin uskontoa, että semmoinen että se on hirmuisen vaikea ihmisen tahdon voimallaan ohjalla oikeastaan mitä, mutta se kertoo just siitä, että addiktiot on semmoisia, että ne on tahdonvoiman ulottumattomissa, myöskin syömishäiriöt, kaikki tämmöiset jutut, niin kun sanotaan ihmiselle, että laihdu, se on vaan tahdonvoimasta kiinni, niin höpö. Se jotenkin se on semmoinen, tahdonvoima on hirveän laiska lihas, kuten just niin kuin noi monet on sanonut, että tahdonvoima on semmoinen, se toimii vähän aikaa ja sitten se väsyy. Ja semmoinen itsekuri on
kans semmoinen vähän yliarvostettu asia, että oikeastaan anorektikolla on hyvin paljon itsekuria ja sitten näkyy, että mitä siitä seuraa. Siitä seuraa anorektikko. Että jotenkin ihmiset arvostaa kauhean paljon tämmöisiä asioita, jotka on itse asiassa aika tuhoisia. Mä just mietin, että esimerkiksi nämä Buddhan ja noi-systeemit on semmoisia, että ei ne niin kuin ole semmoista, se perustuu oikeastaan itse, kun ne perustuu siihen, just tähän, mitä alkoholistille laitetaan, tämmöisiin harjoituksiin. Että ne käy lävitse tämmöisiä harjoituksia, kun niistä tulee rutiini, ja rutiinot on ihmisille turvallisia. Sitten ne ripustautuu niihin rutiiniin, että kun ne rutiinit pyörii, niin ne pystyy olemaan irti näistä pahoista ajatuksista tai alkoholista. No niin, tähän on hyvä päättää. Annetaan isot aplodit meidän upeille alumneille keskustelijoina tänään. Frank, Silvia ja Virpi, kiitos teille kaikille. Ja seuraava Helsinki Alumni Insight 27. helmikuuta. Ja tuossa tammikuun lopussa julkaisemme kevään alumniohjelman, joten pysykää kuulolla. Sitä ennen oikein mukavaa joulun aikaa. Kiitos kaikille.